Hei, mä oon tosiaan Timo Kauppinen, Terveyden ja hyvinvoinnin laitoksella on töissä tutkimuspäällikkönä sosiaalipolitiikan tutkimusyksikössä. Ja mä oon taustaltani sosiologi, en ole tilastotieteilijä, vaan tämmöinen tilastomenetelmien soveltaja. Ja tässä kutsussa tähän tilaisuuteen, siellä mainittiin näköjään näin tämän kurssisarjan, koulutussarjan tavoitteita, että on lisätä osallistujien tietämistä tutkimusmenetelmistä ja parantaa tutkimuksen tilaa ja osaamista, ja niin, että ymmärsin, että tässä on ajateltu nimenomaan VNTS-hankkeiden kanssa tekemisissä olevia valtionhallinnon työntekijöitä, ja mä oon yrittänyt sitä nyt jotenkin pitää mielessä tätä VNTS-kontekstia, mutta en mitenkään niin kuin pelkästään siihen liittyen, mutta vähän on yrittänyt sitä ottaa huomioon. Eli mulla painottuu tässä ehkä tämä esitys vähän enemmän nimenomaan just tuohon niin kuin tutkimuksen laadun arviointiin, että tavallaan jos vaikka luetaan jotain tutkimussuunnitelmaa tai tutkimusraporttia, niin minkälaisia asioita sieltä voi yrittää etsiä, että mitä olisi hyvä esimerkiksi, että tutkija ainakin mainitsee tai jotenkin pohtii tai näyttää, että miten se on tehty, se tutkimus. Ja mä oon tosiaan, mun tausta, että mä oon itse tehnyt lähes pelkästään just kvantitatiivista tutkimusta omalla tutkijauralla. Lisäksi mä oon opettanut aikoinaan Helsingin ja Turun yliopistoissa sosiologiaopiskelijoille kvantitatiivisia menetelmiä, että siitä tää niinku tausta tulee, että mä nyt sitten tulin sitten teillekin näistä puhumaan, ja osa näistä asioista, mitä mä tässä otan esiin, perustuu myös siihen, että aika paljon tulee tehtyä tämmöistä tieteellistä artikkelien vertaisarviointia, jossa sitten törmää sellaisiin niin kuin toistuviin asioihin jossain tutkimusten raportoinneissa. Mutta en tosiaan tilastotieteilijä, että jos teille, että saa kysyä pitkin luentoon, mutta jos tulee liian hankala kysymys, niin sitten voi joutua sanoa, että en pysty vastaamaan. Mutta mä ajattelin aloittaa tämmöistä esimerkistä. Tässä on vähän pienellä, tämä ei varmaan näy, tässä näkee melko pieni toi kuva, mutta te saatte nämä materiaalit sitten jatkossa, niin sitten viimeistään näette, mitä siellä lukee. Mutta tässä on yksi twiitti, mikä tuli vastaan tuossa vapun aikoihin Neil Gorsuchista, korkeimman oikeuden tuomarista Yhdysvalloissa, että siellä oli käsitelty huhtikuussa jossain tilaisuudessa kysymystä siitä, että voidaanko lisätä väestönlaskentaa lomakkeeseen, kysymys henkilön kansalaisuus, että onko Yhdysvaltain kansalainen, ja se on aika iso poliittinen kysymys siellä, koska se väestönlaskennan tulokset voi vaikuttaa näihin voimasuhteisiin siellä puolueiden välillä, niin vaaleissa, niin tässä on käsitelty sitä, että voiko se vaikuttaa siis siihen vastaamatta ja sen väestönlaskentalomakkeen täyttämättä jättämiseen. Se, että onko siellä se kansalaisuuskysymys vai ei, niin tässä oli vaan joku nyt ottanut esiin joku metodinörtti, että ei ihan nyt oikein tainnut Neil Gorsuchilla mennä tämä niin kuin tulkinnat, että mitä se regressioanalyysi nyt tarkoittaa. Ja eli siinä on jotain tämän tyyppistä. Neil Gorsuch sanonut, että normaalisti, jos haluttaisiin tietää, että vaikuttaako tämmöinen asia vai ei, niin olisi jonkinlainen regressioanalyysi, jossa jotenkin hajoteltaisiin jotenkin ne, jotain purettaisiin ja saataisiin siitä niin kuin tämmöinen selville se syy siihen lomakkeen täyttämättä jättämiseen. Ja sitten vähän erikoisin termein tuossa todetaan, että jotenkin 95% varmuus saataisiin siitä, että mikä se syy on siihen lomakkeen täyttämättä jättämiseen, niin ei tuo nyt ihan siltä ole niin kuin oikea tulkinta siitä, että mihin regressioanalyysi pystyy. Mutta koska tämä on asiayhteydestä sinänsä irrotettu, ja enkä mä nyt osaa sanoa, kuinka paljon hän oikeasti sitä tietää, niin mä nyt ajattelin kuitenkin, että tämä oli tämmöinen mielenkiintoinen tapaus, joka tuli vastaan, että voi olla, että virkamiehillä voi olla aika tärkeästäkin asioista päätettäessä sitten vähän niin kuin erikoisiakin näkemyksiä niistä menetelmistä, joita siinä sitten käytetään, joilla saatuja tuloksia käytetään jona evidenssinä. Niin
Mä nyt lähinnä käsittelen nämä pari ongelmaa tuossa siitä näkökulmasta, että jos nyt joku ajattelisi, että nämä koskisivat ylipäänsä regressioanalyysi, voi olla, että hänellä oli, että hän tarkoitti nimenomaan tämmöistä kokeellista asetelmaa, jossa hän olisi jo enemmän oikealla jäljellä, mutta ajattelin tässä aloittaa kuitenkin tästä esimerkistä, että mitä ongelmia tuollaisessa tulkinnossa regressioanalyysistä olisi, niin ensinnäkin se, että saadaanko sillä jotenkin, regressiomallissa, mä myöhemmin vähän puhun siitä sitten vielä, niin, että siitä menetelmästä, niin siinähän monesti on erilaisia selittäjiä, joilla selitetään sitä jotain, vaikka tuossa tapauksessa sitä lomakkeen täyttämättä jättämistä, niin ja sinänsä siellä pyritään usein kyllä saamaan niin kuin selville, että mikä niistä selittäjistä nyt ehkä erityisesti ennustaa tätä. Mutta se kannattaa muistaa, että se regressiomalli sinänsä ei osoita kausaalista vaikutusta, vaan siinä se perustuu yhteyksiin, korrelaatioihin tekijöiden välillä. Että se, että voidaanko sanoa, että joku todella aiheuttaa jonkun toisen, niin se liittyy yleisemmin siihen asetelmaan, että esimerkiksi, että onko ihan kokeellinen asetelma tai ollaanko muuten saatu mitattua jotain niitä selittäviä tekijöitä siltaa täysin sillä riippumattomasti niistä vastaajista, että voitaisiin jotain kausaalisuudesta väittää. Ja plus tietenkin, että regressiomallissa on niitä selittäjiä mukana, joita on saatu mitattua, että voi olla, että se varsinainen selittäjä puuttuu siitä mallista. Mutta ehkä tuossa niinku isompi juttu oli vielä tuossa se, että tämä ajatus, että saadaan, että kun tehdään joku regressiomalli, niin saadaan jotenkin 95% varmuudella tieto siitä, että mikä nyt on se selittäjä, niin regressioanalyysistä ei saada mitään tällaista varmuusarviota, että mikä selittäjä nyt olisi näistä se todellinen. Että siinä saadaan erilaisille selittäjille tietoa, että kuinka ne on yhteydessä siihen selitettävään, ja siinä pitää tutkijan sitten niitä vertailemalla katsoa ja sen asetelman niin kuin hallitsemalla arvioida sitten, tehdä niitä tulkintoja niiden merkityksestä. Eli ehkä pääpointtina tässä, että mihin mä palaan vielä, että regressioanalyysi ei ole niin maaginen menetelmä, että se aina tuottaisi jonkun todellisen tiedon, mikä vaikuttaa mihinkin, vaan se riippuu paljon siitä, että mitä siinä on mitattu siinä aineistossa otettu malliin mukaan ja siitä muusta asetelmasta. Mutta ehkä mä en tähän mene tämän enempää, että menen varsinaiseen asiaan. Eli mä en tässä ala sen kummemmin määrittele kvantitatiivisia menetelmiä, joten ehkä yksinkertaisimman määritelmän, mitä itse muistan, oppi-isäni Tapani Valkosen väestötieteen silloisen professorin määritelmä, että kvantitatiivisilla menetelmillä kuvalla ne selitetään niin ilmiöiden vaihtelua. Että se, mitä ei saada tällaisilla menetelmillä selitetty, on tämän tyyppiset, että miksi joku ilmiö on olemassa, tai jos joku ilmiö ei mitenkään vaihtele sinne mitään ajallista tai vaikka henkilöiden välistä vaihtelua, niin sitä ei saada, nämä tilastolliset menetelmät perustuu tällaisen vaihtelun, havaintoyksiköiden välisen vaihtelun selittämiseen. Tai yksittäistä tapausta ei saada tämän tyyppisellä näillä menetelmillä selitettyä. Että nämä liittyy tällaisiin tilanteisiin, joissa on niin kuin tyypillisesti tehty useita havaintoja ja sitten pyritään selvittämään, että mihin niiden väliset erot liittyy. Mutta mä en siihen sen enempää mene. Mutta sitten tämä itse esityksen sisältö, mä oon tämän suunnilleen puoliksi jakanut tutkimusaineistosta puhumiseen ja sitten toisaalta niihin analyysimenetelmiin. Että oikeastaan enemmän mulla painottuu tämä aineistopuoli. Niin kuin se ennakkomateriaalikin, jos joku on sitä vilkassut, niin sehän käsittelee lähinnä sitä aineiston keruuta tämmöisessä kyselytutkimuksessa. Ja tämä on minulla tietoinen valinta painottuu enemmän tähän aineistoon, koska se voi olla semmoinen harhakäsitys, että kaikki riippuisi vain jostain analyysimenetelmistä, mutta oikeasti aika paljon tutkimuksen luotettavuuteen vaikuttaa se, että miten se aineisto kerätään, niin se muodostaa sen pohjan sille. Eli tuossa nyt vähän näkyy noita aiheita, ja jos tosiaan, koska mä en ihan kunnolla tiedä teidän taustaosaamista, niin jos tämä tuntuu menevän vähän niin kuin vierestä sen suhteen, mikä teitä oikeasti askarruttaa, niin saa kysyä muistakin aiheista, ja sit jos mä osaan vastata, niin vastaan.
Ja niin joo, tässä oli vähän evästyksenäkin mulle, että nimenomaan kyselyaineistojen keruu ja analyysi on ehkä semmoinen, mikä just näissä VNTS-hankkeissakin sitten on aika yleinen se menetelmä, aineistotyyppi ja menetelmä, niin senkin takia mä niihin nyt vähän enemmän painotun. Eli aluksi käsittelen tätä tutkimusaineistoa. Mä otan muutama esimerkki aluksi. Mä yritän teiltä vähän kysellä tässä samalla, niin mitä mieltä te olette. Eli jotain esimerkkejä, että nämä mun esimerkit tässä pitkin luentoon painottu enemmän tämmöisiin tilanteisiin, että on mahdollisesti joku ongelma tutkimuksen luotettavuudessa. Niin tuleeko jotain mieleen, että minkä tyyppinen ongelma voi olla siinä luotettavuusongelma, jos jossain tutkimuksessa verrataan vaikka kuolleisuutta rikkaalla ja köyhällä alueella, ja havaitaan, että köyhällä alueella kuollaan nuorempina kuin rikkaalla alueella, ja sitten tehdään johtopäätös, että köyhällä alueella asuminen on jotenkin vaarallista, johtaa varhaisempaan kuolemaan. Niin haluaisiko joku sanoa, että mikähän tässä, minkä tyyppinen luotettavuusongelma tämmöisessä on? Ei ihan heti kukaan. No, katsotaan. Ehkä mä voin sanoa, kun on mikki tässä kädessä. Niin, no tuossa varmaan on toi, niinku ikään kuin toi, ikään kuin lähdetään tuosta alue, että niinku toi alue on jo siinä niinku oletuksessa se, niinku mistä lähdetään liikkeelle. Ja niinku sillä selitetään niin kuin myöskin sitä. Joo, se on tietysti, jos niin kuin, tarvitset varmaan jotenkin, että ei niin kuin, oletetaan ilman muuta, että kyse on siitä alueesta. Ja tässä niin kuin, tämän tyyppisessä, tämä on aika usein mulle tullut vastaan tämän tyyppisiä, ja siinä pitäisi tavallaan hoksata, että ihmiset on valikoitunut eri tavoin niille alueille, ja sen takia niin kuin, ei ne ole satunnaisesti valikoitunut niille alueille, vaan ne köyhät on valikoitunut niille köyhillä alueille, ja köyhillä on alhaisempi elinajat ja näin. Eli se, mitä mä sitten hain, niin kun, että jos tutkimuksessa on tehty tämmöinen niin kun, johtopäätös tällaisella asetelmalla, niin siinä on kyllä sitten jonkinlainen ongelma tämän, niin kun, että tehdään sen ristiriita sen välillä, että kuinka vahvoja johtopäätöksiä tehdään suhteessa siihen asetelmaan. Eli tässä niin kuin tehdään kausaalista väitettä siitä alueen vaikutuksesta, vaikka on havaittu vain eroja. Eli se asetelma ei vastaa sitä, niin kuin, sitä johtopäätöstä, liian pitkälle meneviä johtopäätöksiä. Eli tämä on tämmöinen niin sanottu tutkimuksen sisäisen luotettavuuden validiteetin ongelma. No, katsotaan, saanko mä muihin jotain ehdotuksia, niin sitten jos, tämä on aika tyypillinen perinteisesti tutkimuksessa, jos vaikka, sanotaan vaikka, että on kyselty joltain teini-ikäisiltä ja yritetty saada jotain tietoa heidän vanhempiensa, ehkä ihan niin kuin koulutustasosta tai sitten tämmöisestä vähän abstraktimmasta käsitteestä kulttuuripääomasta, niin on saatettu kysyä, että kuinka paljon kirjaa siellä kotona kirjahyllyssä. Ja itse asiassa se on kai niin kuin kohtalaisesti aikoinaan toiminutkin, mutta jos nyt niin kuin nykypäivänä tällaista mittaria käytetään, että kysytään vaikka teini-ikäiseltä sitä, paljonko siellä kotona on niitä kirjoja, ja sitten käytetään sitä sen kodin jonkinlaisen kulttuuripääoman tai vanhempien koulutustason kuvaa, ja jos ei niin kuin parempaakaan tietoa siitä, niin minkähän tyyppinen, tuleeko sellainen mieleen, että mikä siinä voi mennä vähän pieleen? Internet. Joo, että sitä mä tässä niinku hain, että nykyään mä ainakin itse luon aika paljon e-kirjoja, että voi olla, että ei nykyään enää niin hyvin toimi, se on kohtalaisesti kai toiminut aikoinaan, mutta tietysti mä en mene suoraan tätä teillä, voihan se olla, että edelleen samat ihmiset, jotka lukee niitä e-kirjoja, niin voihan se olla, että heillä on myös niitä fyysisiäkin kirjoja siellä hyllyssä, että en mä nyt sano, että tämä ei missään tapauksessa toimisi enää, mutta että ainakin siis, jos tämmöinen niin kun tulisi vastaan, niin ainakin siinä olisi ehkä niin kun tutkija hyvä ainakin vähän pohtia sitä, että kuinka hyvin se niin kun toimii se mittari. Eli tässä on kysymys tämmöisestä niin kun sisältövaliditeetin kysymyksestä, että mittaako se mittari sitä asiaa, mitä sen on tarkoitus mitata. Niin voi olla, että siinä tulee nykypäivänä vähän enemmän jo epäsuhtaa kuin aikaisemmin, jos
vanhemmat on niin digitaalisia, että ne lukee pelkästään e-kirjoja, niin saattaa niitä lukea paljonkin, mutta sitten se ei niinku näy siellä mitenkään. No, mitenkäs sitten tämmöinen, että kysytään joltain vaikka parikymppiseltä tai nuorelta aikuiselta, yritetään vähän selvittää sitä perhetaustan vaikutusta niin sen koulutusuraan ja kysytään siltä suoraan, että vaikuttivatko vanhempasi opiskelualasi valintaan. Niin, ja tehdään sitten tulkinta, että jos vastaa henkilö, että ei vaikuttaneet, niin sitten tulkitaan sen, että ne ei sitten vaikuttanut ne vanhemmat siihen opiskelualan valintaan. No, mä voin näihin osaa itsekin vastata, niin eli tässäkin vähän sama, että oikeastaan vähän noiden kahden edellisen kanssa kummankinkaan yhteistä, että ehkä mä eniten haen tässä sitä, että se mitä se joku nuori aikuinen vastaa, niin se ehkä kuvaa sen omaa käsitystä, mutta se ei välttämättä ole totuus siitä, että vaikuttiko, jos ne vanhemmat oli vähän niin kuin hienovaraisia siinä ohjailussaan, niin että hän ei ole tiedostanut, että häntä nyt jotenkin manipuloidaan tässä, niin et ei se välttämättä, se kuvaa varmaankin se vastaus sitä henkilön omaa kokemusta, mutta ei siitä niin kuin suoraan voi tehdä sitä johtopäätöstä, että tämä nyt on se objektiivinen totuus tästä asiasta. Eli tässäkin oli vähän se, että mittaako se mitä, tämä niin kuin mittari sitä, mitä sitä niin kuin tutkija käyttää kuvaamaan. No sitten vähän hieman erityyppinen, tämäkin on tämmöinen, jota monesti on kysytty tutkimuksessa, en ole ihan varma, että vieläkö kysytään, mutta että kysytään, halutaan jotenkin selvittää, että kuinka paljon joku sitä kännykkää käyttää, niin kysytään, että kuinka monta tuntia päivässä käytät kännykkää. Tuleeko tästä mieleen, mikä siinä voisi olla ongelmallista? No. Vastaaja arvio alakanttiin on tietysti. Niin, että mun arvio on aika paljon alakanttiin, kun jos me sitten joku seuranto semmoisen kännykkän mulla. Joo, että niin kun, jos miettii, minkälaista kännykän käyttö nykyään on, niin sitähän katsoo vähän väliä ne pienissä erissä yleensä. Niin, mäkin olen ollut jotain tutkimusta, niin sen mä unohdin mainita, että mä olen ollut suunnittelemassa THL:ssä aika niin kun mukana monen kyselytutkimuksen suunnittelussa, niin siinä kanssa törmäilin näin. Niin, tämä on perinteinen kysymys, joku tämän tyyppinen, tai se tulee ehkä telkkarin katselusta, se tulee niin kuin perinteisesti kytsytty, tämmöistä ruutuaikaa mitattu, mutta nykypäivänä se on vähän hankalaa, kun se on semmoista jatkuvaa pienissä eri kattomista, niin eli todennäköisesti siihen tulee aika epämääräisiä vastauksia. Voi olla, että se menee niin omaan alakanttiin, en ole ihan varma mihin suuntaan, mutta jotenkin siltä on varmaan tosi vaikea arvioida, että kuinka monta tuntia, jos mä katson niin kuin joka minuutti pari kertaa, niin kuinka monta sekuntia mä nyt kerrallaan katson ja näin, niin eli tässä mä haen siltä, että voi tulla aika niinku epämääräisiä vastauksia, että ne ei kovin tarkasti ehkä kerro siitä totuudesta. Eli tässä mä oon nyt sitten vähän niinku näitä samoja asioita sitten käsitteellisemmin sanonut, että puhutaan usein validiteetista ja reliabiliteetista tai validiudesta ja reliabiliudesta, kun tutkimuksen luotettavuutta arvioidaan. Eli näihin tavallaan pelkistyy se tutkimuksen luotettavuus, niin validiteetistä ensinnäkin on tämmöinen sisäinen validiteetti, joka liittyy siihen, äskeisessä esimerkissä oli nyt se aluevaikutuskysymys esimerkkinä tästä, että usein tämä niin nimenomaan liittyy siihen, että onko se, että esitään jotain kausaalisia kysymyksiä tai väitteitä, niin onko se tutkimusasetelma rakennettu niin, että se oikeasti tuottaa luotettavaa tietoa juuri kausaalisista vaikutuksista eikä vain yhteyksistä. Mutta ehkä yleisemminkin voi ajatella, että onko se tutkimusasetelma rakennettu niin, että se näihin tutkimuskysymyksiin pystyy sen aineiston sisällä vastaamaan luotettavasti. Sitten puhutaan ulkoisesta validiteetistä, josta mä puhun kohta enemmän sitten, niin kun, joka koskee sitä, että voidaanko yleistää näitä tästä aineistosta havaittuja tuloksia tämän aineiston ulkopuolelle. Ja sitten näitä on monenlaisia näitä validiteetin alalajeja, mutta tässä mä nyt sanoisin, että tämmöiset sisältö- ja rakennevaliditeetti kuvaa sitä, että kuinka hyvin jollain yksittäisellä mittarilla mitataan sitä, mitä sillä on tarkoitus mitata. Niin tämäkin on aika yleinen kysymys, jossa voi tulla vastaan jonkinlaista heittoa sen niin kuin tarkoituksen ja toteutuksen välillä. Ja, eli se ei liity pelkästään siihen vaikka yksittäiseen lomakkeella olevaan kysymykseen, vaan siihen, että mihin sitä tutkija pyrkii käyttämään, miten tutkija sen tulkitsee, mitä tämä nyt mittasi tämä
kysymys. Ja se liittyy, eli tämä validiteetti on semmoista niin kuin systemaattista virhettä siinä jossain mittauksessa tai asetelmassa. Eli tämmöistä yksittäistä mittarista esimerkkinä myös, että miten se riippuu myös siitä, että miten vastaajat niin kuin vastaa tiettyyn kysymykseen tämmöisessä kyselyssä, niin tyypillisesti alkoholin käyttöä aliarvioidaan, että se on aika systemaattista, että se on niin kuin alakanttiin menee se arvio. Ja toisaalta tietyllä puolueella, jossa on kyselyssä ennen vaaleja, niin saattaa, niin kuin, ettei haluta paljastaa, että kannattaa tiettyä puoletta, niin saattaa tulla systemaattisesti liian alhaisia kannatusosuuksia. Nämä ovat tämmöisiä esimerkkejä, miten se voi, niin kuin, sinänsä joku ihan ok kysymys, voi se vastaajien käyttäytyminen voi sitä sitten huonontaa sen luotettavuutta. Sitten taas tämä toinen luotettavuuden alalaji, jos tuo validiteetti koski sitä tämmöisiä systemaattisia virheitä, niin sitten puhutaan reliabiliteetista toisena luotettavuuden alalajina, joka kuvaa sitten enemmän tämmöisiä satunnaisia virheitä. Voi ajatella, että siihen niin kuin varsinaisen signaalin ohella mitataan sitten jotain tämmöistä kohinaa, jolla se menee epätarkemmaksi se mittaus. Niin tässä mä oon ottanut jotain esimerkkejä, että miten se voi, tämä reliabiliteetti huonontuu jossain tämmöisessä kyselylomakkeessa. Että jos esimerkiksi jos kysytään liian vaikeita asioita, että kauhean tarkasti pakotetaan arvioimaan asiat. Mä oon itse törmännyt tähän joskus, jos mulla on tullut joku markkinatutkimus ja sitten joistain tuotteista, niin kun kysytään ihan hirveän määrä niin kun jonkun tuotteen, joka mulla on jotenkin hyvin etäinen ja sitten kysytään niitä jotain 10 eri ominaisuutta ja kauhean tarkoilla asteikoilla ja sitten siihen tulee helposti laitettu kaikki se joku keskimääräinen vastaus. Ja niin, että jos niin kun pakotetaan vastaaja vastaa jotenkin kauhean tarkasti johonkin, mitä hänellä voi hyvinkin olla hyvin epämääräinen mielikuva, niin se voi aiheuttaa, että joku vastaa sitten alakanttiin, joku yläkanttiin ja sitten jos kaikki vastaa sen keskimmäisen, niin se on vähän sinne tänne siitä ikään kuin todellisesta arvosta. Niin eli pitäisi niin kun huomioida se, että mihin se niin kun kykenee vastaa se vastaaja. Tai sitten kysytään jotain hyvin kaukaisia asioita, että muisti on jo vähän hämärtänyt, että miten se nyt menikään. Kysytään jotain vaikka lapsuudesta jotain, että voi olla, että ei silloinkaan ihan tarkkaan tiennyt niitä, mutta sitten ei ainakaan muista ehkä ihan kunnolla. Niin tulee tämmöistä satunnaista virhettä, että joku muistaa jonkun vaikka sen niin kuin lapsuuden perheen toimeentulon vähän niin kuin parempana, kun se olikaan joku huonompana ja näin poispäin. Ei välttämättä ole semmoista systemaattista tiettyyn suuntaan olevaa virhettä, mutta että semmoista satunnaista virhettä tulee siihen. Tai sitten jos on hyvin niin kuin epäselvästi muotoiltu kysymys tai monitulkinta, semmoisen esimerkin nyt keksit, että kysyttäisiin vaikka, että harrastatko usein liikuntaa, sitten olisi vastausvaihtoehdot kyllä ja ei. Niin sitten se riippuisi täysin, että miten kukakin tulkitsee, että mitä se usein tarkoittaa, ehkä myös, että mitä liikunta tarkoittaa. Niin silloin se niin kuin voi aika satunnaisesti vaihella henkilöiden välillä, että mitä se kyllä vastaus mittaa verrattuna siihen, mitä tutkija ehkä ajatteli sen mittaamaan. Eli sen takia se niin kuin, tavallaan niin kuin niiden kysymysten ja vastausvaihtoehtojen on hyvä olla sellaisia aika täsmällisiä sitten. Otin tähän esimerkki, ehkä tässä yritän vähän miettiä jotain näitä VNTS-tyyppisiä selvityksiä, että saatetaan tehdä vaikka kunnille jotain kyselyä, joka kunnasta yksi vastaa, niin että jos se on, mä en ihan varma, että miten se näissä yleensä menee, että kuinka selvästi on ohjeistettu, että kenen pitäisi vastata, mutta jos vaikka joka kunnassa vähän eri tavalla päätyy se, kenen pöydälle se päätyy tai siihen ruudulle se vastaaminen, niin jos se hyvin paljon vaihtelee kuntien välillä ja osassa kunnissa se on ehkä niin kuin pätevämpi se tyyppi vastaa siihen ja osassa vähän joku etäisempi, niin voi tulla tämmöistä mittausvirhettä tavallaan siihen jonkin, että ne, jos henkilö ei vaikka osaakaan niin hyvin niihin vastata, mutta vastaa vaan jotakin, kun käskettiin, niin voi tulla tämmöistä niin kuin satunnaista vaihtelua siinä. Ja tämän merkitys on se, että vaikka tämä voi olla, että keskimäärin saattaa silti mennä jotenkin ikään kuin oikein, niin silloin tässä muuttujassa niin kuin mitataan aika paljon tämmöistä, ihan tämmöistä satunnaista virhettä sen varsinaisen asian sijaan, niin sen takia saattaa tutkimuksessa käydä, että tällä asialla ei havaita juurikaan yhteyksiä mihinkään muihin asioihin.
mahdollisesti ihan sen takia, että se on niin huonosti mitattu, että se kuvaa lähinnä jotain tämmöistä satunnaista virhettä, niin silloin se ei paljon ole yhteydessä mihinkään. Tuossa näkyy kelloaika. No, ehkä mä hyppään tuon kuvion yli. Olen vähän hitaasti aloittanut näköjään. Niin mä olen sanonut, että mulla on luultavasti liikaa materiaalia tässä, mä saatan hyppiä joidenkin asioiden yli. Mutta ne löytyy siitä materiaalista sitten. No, tässä mä sitten menen aineiston keruuseen. Tässä on yksi tutkimus. Mä en muuten, kun mä näytän jonkun verran tämmöisiä ikään kuin huonoja esimerkkejä, niin mä en nyt en viitsi niistä niitä tarkkoja lähdeviitteitä laittaa tähän. Että ei pointtina nyt leimata jotain yksittäisiä tutkimuksia, vaan lähinnä niistä asioista puhun. Niin tämmöinen otsikko oli jossain vaiheessa tuli vastaan jossain lehdessä, että tutkimuksessa oli havaittu, että vanhemmat suosii nykyään tyttölapsia entistä enemmän poikiin verrattuna. Niin sitten siihen mainittiin, että tutkimus toteutettiin nettikyselynä. Niin yleensä tässä vaiheessa pitäisi jo niin kun, sitten olla tarkkana, että minkälainen nettikysely. Koska no, netti sinänsä on neutraali tietysti, että melkein kaikki nykyään netissä tapahtuu, mutta että se, että mitä tarkoittaa nettikyselyllä, niin se usein on melko epämääräinen silloin se aineiston keruutapa. Eli tällaiset pitäisi aina miettiä, että mitenhän se aineisto nyt on kerätty ja uskallanko luottaa siihen. Niin sitten kun mä menin katsoa sitä varsinaista tutkimusartikkelia, johon siinä oli onneksi linkki siinä uutisessa, niin se on tämmöinen nimeltä mainitsemattomaan firman järjestelmä, jossa voi niin kun siihen osallistuvat henkilöt tehdä tämmöisiä mikrotöitä, eli semmoisia pieniä netissä tehtäviä pieniä niin kun töitä kaikenlaisille työnantajille, jotka haluaa tällaista nettityövoimaa käyttää johonkin tämmöiseen sirpaletöihin. Eli ne on tällaiseen osallistuvia, kutsutaan sen niin kuin työntekijöiksi, että saa näin pienen maksun semmoista työstä. Niin tämmöiseltä niin kuin markkinapaikalta oli rekrytoitu ne vastaajat, jotka nyt sattui ole kiinnostuneita tämmöiseen kyselyyn maksua vastaan osallistumaan. Ja että siinä oli rajattu sillä tavalla, että ne oli jollain tapaa semmoista porukkaa, mistä tässä oltiin kiinnostuneita. Esimerkiksi taisi olla, että heillä on lapsia ja näin. Mutta kuitenkin niin melko epämääräinen porukka, ja siinä artikkelin lopussa todetaankin, että tiukasti ottaen tämä aineisto edustaa vain tämän kyseisen järjestelmän niin sanottuja työntekijöitä, ja vielä niitä, jotka halusivat nyt osallistua juuri tähän tehtävään. Eli se, että siitä sitten, tämä on ehkä enemmän tutkimuksen niin kuin uutisoinnin ongelma kuin se niiden tutkimuksen ongelma, että jos aineisto on kerätty jotenkin tuolta hyvin epämääräisellä tavalla, niin silloin pitäisi olla paljon varovaisempi sen yleistysten kanssa, että kertooko se nyt jostain niin kuin kenestäkään muista kuin niistä, jotka siihen vastasi. Eli satunnaisotanta on se tapa, aineiston keruu tämmöisen satunnaisotannan kautta on se tapa, miten päästään, jos halutaan kertoa jostain muistakin jotain kuin sitten itse aineistosta, niin pitäisi joko tutkia se porukka kokonaan tai kerätä satunnaisotantana, jotta niin kun joko saataisiin varmuus siitä, että ne tulokset kuvaa, niin kun jos tutkitaan ne kaikki, tai sitten ainakin saataisiin arvioitua, että millä välillä, kuinka niin kun, mikä on se epävarmuuden aste sen suhteen, että miten kaukana ne siellä perusjoukossa, eli siinä joukossa, johon me halutaan yleistää nämä tulokset, niin kuinka kaukana ne tulokset on siitä, mitä tässä meidän otoksessa. Ja sitten se pitäisi myös, niin kun, jos pyritään näihin yleistyksiin, niin pitäisi ensinnäkin saada määritellä, että mikä se on se perusjoukko, kenen me halutaan nämä tutkimuksen tulokset yleistää, ja sen jälkeen poimia siitä jollain niin kun luotettavalla tavalla tämmöinen satunnainen otos. Ja satunnaisuus tarkoittaa siis yksinkertaisesti satunnaisotana sitä, että kaikilla sen perusjoukon niillä alkeilla, eli vaikka henkilöillä, jos väestöstä puhutaan, niin on sama todennäköisyys päätyä siihen otokseen. Sitten on monimutkaisempi otantamenetelmiä myös. Mutta silloin, kun tältä kerätään, eikä jotenkin epämääräisesti, että ketkä nyt jossain paikassa oli kiinnostuneita tästä aiheesta, niin silloin voidaan luotettavammin esittää jotain väitteitä muustakin kuin itse aineistosta. Ja siinä ei kyse pelkästään siitä, että nyt jollain satunnaisella tavalla jostain poimitaan niitä vastaajia, vaan myös, että pitää saada tosiaan se niin sanottu otantakehikko määriteltyä niin, että
se kuvaa hyvin sitä porukkaa, josta me ollaan kiinnostuneita. Perinteinen esimerkki on ollut, että jos on käytetty siinä vaiheessa, kun se on käytetty puhelinluetteloa tämmöisenä otantakehikkona, siinä vaiheessa, kun ei vielä kaikilla ollut sitä lankapuhelintakaan, niin jos sieltä puhelinluettelosta satunnaisesti on poimittu niitä henkilöitä, joilla kysely lähetetään niin tai soitellaan, niin siinä on jäänyt ulkopuolelle ne, joilla ei ollut puhelinta. Eli tämän tyyppisiä virheitä voi tulla siinä vielä. Mä oon ottanut tähän pari tällaista aikaan liittyvää ongelmaa. Eli joskus näkee esimerkiksi niin kun jotenkin sosiaalietuuksien saajia koskevia tutkimuksia tai tilastoja, joissa kuvataan tiettynä kuukautena vuodessa tukea saaneita. Mutta siinä, niin kun, jos miettii, että ne henkilöt, jotka sai kaikkina kuukausina vaikka toimeentulotukea, niin jotka sai koko vuoden sitä toimeentulotukea, niin otettiin se miltä kuukaudelta tahansa se otos, niin he on siinä otantakehikossa silloin mukana. Mutta sitten ne, jotka saa vain lyhytaikaisesti, niin vaikka yhtenä tai kahtena kuukautena vuoden aikana, niin jos ei nyt satu just sen kuukauden kohdalla, milloin he sitä sai, niin on se otantakehikon ulkopuolella. Eli tietyllä hetkenä tämmöisen aineiston poimiminen niistä, jotka juuri sillä hetkellä sai, niin se korostaa näitä tämmöisiä, jotka on pitempään saanut sitä tukea. Tässä on tämmöinen yksi esimerkki siitä, että miten se aineisto poimitaan, voi vaikuttaa jotenkin vinouttavasti siihen tuloksiin. Tai sitten tämmöinen niin sanottu survivor bias, eli eloonjäämisvinouma. Eli keksin tähän esimerkin tämmöistä niin kuin maahanmuuttajatutkimuksesta, että maahanmuuttajistahan moni sitten muuttaa taas sitten vaikka pari vuoden päästä jonnekin muualle, eli ei kaikki pysy siinä maassa, johon ne kerran muuttaa. Niin jos haluttaisiin jotenkin kuvata vaikka, että miten maahanmuuttajille, miten heillä menee elämässään, kun he saapuvat Suomeen ja niin kuin koko tätä porukkaa, niin se, että jos poimitaan tietyllä hetkellä maassa olevia maahanmuuttajia, niin siitä puuttuu ne, jotka ehtii jo häipyä sen muuttosen jälkeen muualle. Eli silloin kuvataan ehkä vähän niitä, joilla meni vähän paremmin täällä, jotka pysty jäämään. Usein vähän niin kuin niille menee vähän huonommin, usein muuttaa herkemmin eteenpäin. Joo. Aineiston koolla tietysti myös on merkitystä. Erityisesti jos tarvitaan hyvin pienistä niin kuin eroista tai pienistä osajoukosta tarkkaa tietoa. Tuossa on tuommoinen kuvio. Voi olla, ettei kunnolla näy sinne perälle. Tässä on prosenttiluvun 95% luottamusvälin havaintomäärän mukaan. Eli sehän vaihtelee vähän sillä, että mistä prosenttiluvusta puhutaan, että kuinka iso se niitä sanottu luottamusväli, joka kuvaa siis, että millä välillä nyt voidaan melko suurella varmuudella olettaa sen perusjoukon todellisen arvon olevan. Niin tuossa alhaalla x-akselilla menee havaintomäärät, minkä suurinen otos otetaan, niin nähdään, että tuolta kun lähdetään niin kuin vasemman reunan 100 henkilön otoksesta etenemään vähän isompia otoksia, aika nopeasti niin kuin tarkentuu ne estimaatit, mutta sen jälkeen se niin kuin tasanto ei näe ihan niin semmoista radikaalia muutosta, sen takia se usein on jotain 1000 tai 2000 henkilön otoksia vaikka gallupeissa, että se isoin ero siihen näitä estimaattien tarkkuudet tulee siinä, kun puhutaan muutamista sadoista verrattuna sitten vaikka 1000. Eli sillä aineiston isommalla koolla saadaan siis tarkempia arvioita siitä perusjoukon todellisesta arvosta. Katsotaanpa. Ehkä mä tästä kadosta sanon vaan, että tämä on nyt ehkä nyt lähemmäs päästään taas sitä, että mitä, kun arvioidaan jotain tutkimusta, niin mitä siellä olisi hyvä. Jos on kyselytutkimus, jos on ollut joku otos, jota yritetään tavoittaa, niin usein tulee tämmöistä vastauskatoa. Ja nykyään itse asiassa aika isokin ongelma, että voi olla, että johonkin vastaavaa vaikka 20% niistä, joille se on lähetetty. Että aikoinaan vielä 20 vuotta sitten niin kuin sanotaan, että 60% pidettiin semmoisena, että ei nyt sitä huonommaksi saisi mennä se vastausprosentti, mutta ne on niin kuin vuosien varrella koko ajan pienentynyt. Että niihin on aika vaikea saada isoa porukkaa, mutta että
Siksi olisi hyvä jotain tehdä. Tässä mä olen muutama asian ottanut esiin, mitä nyt ainakin olisi hyvä tehdä silloin, kun on tällainen tilanne, että on vastauskatoa. Että voidaan tehdä tämmöistä katoanalyysiä, että verrataan vähän niitä jotain taustatekijöiden jakaumia johonkin, jos tiedetään, että miten ne siellä perusjoukossa, niin kun vaikka joku ikä ja sukupuoli tai alueellinen jakauma menee, niin voi edes niillä muutamilla tekijöillä katsoa, että kuinka hyvin se nyt näyttäisi vastaavan sitä joukkoa, jota tänne on tarkoitus kuvata. Sitten toisaalta voidaan yrittää korjata, varsinkin jos huomataan, että nämä taustatekijöiden jakaumat nyt ei mene ihan niin kuin pitää. Voidaan yrittää painottaa niitä havaintoja sen mukaan, että saadaan tämmöisiä painotuksia korjattua, että ne saa isomman painon se porukka, joka ei vastannut niin aktiivisesti. Ja toisaalta voidaan yrittää siinä aineiston keruussa vähentää, että tehdään esimerkiksi useita eri kierroksia, niitä muistutuskierroksia, ehkä vähän tehokkaammilla menetelmillä, jos alus oli vaikka postikysely, niin soitellaan perään ja näin. Että niillä saadaan usein aika paljonkin, ne on tietysti kalliita, että kaikki tämä maksaa, että riippuu niistä resursseista, mitä on käytettävissä. Mutta että tämmöisiä katoanalyysiä, mahdollista kadon korjaamista painotuksella, ja sitten että itse siinä aineistossa, että yrittäisiin ehkäistä jotenkin sitä liian suurta katoa, niin jotain näistä ainakin olisi hyvä. Tuo katoanalyysi nyt on ehkä se minimi, jota nyt ainakin olisi hyvä sitten tämmöisessä aineistossa vähän niin kuin arvioida sitä, että onko tämä kuinka vinoutunut aineisto. Joo. Sä mainitsit tuossa ohimennen 20%, niin onko se jo semmoinen riittävä, jolla uskaltaa tehdä jotain johtopäätöksiä. Sitten toisaalta, mikä olisi ihan niin kuin tämmöinen, että ei nyt voi oikeasti sanoa, niin pystyykö se jotain sanoa tästä vastausprosentista? Että eihän siinä tietysti tavallaan semmoista absoluuttista rajaa ole, mutta joskus ainakin ollut jossain tieteellisissä lehdissä esimerkiksi hyvinkin tiukkoja rajoja, että ei saa olla alle 60% esimerkiksi vastanneiden osuus. Että mä en ole ihan varma, onko lehdissä minkä verran lähdetty alentaa sitä vaatimusta tämmöisessä lehdessä, jossa on se tiukka vaatimus, mutta kyllä mä luulen, että edelleenkin voi käydä niin, että jos nyt jotain tieteellistä artikkeliä yrittää vaikka tehdä siitä ja sulla on joku muutama 10% vastausaktiivisuus, niin ei välttämättä mene läpi sitten. Mutta se on vaan vaikea, koska se on niin kuin mennyt siihen, että ihmiset niin vähän vastaa, että itse mä henkilökohtaisesti nyt en hirveästi luottaisi jonkin 20% tai 10% vastausaktiivisuuteen, että kyllähän siinä, että jos melkein kaikki jättää vastaamatta, niin voi olettaa, että on aika lailla vinoutunut, että ketkä nyt sitten jaksoi vastata, ne luultavasti, jotka oli kiinnostuneimpia siitä asiasta. Mutta sen takia nyt ainakin olisi hyvä, että ettei ainakaan tee niin, että tulee tuommoinen noin iso vastauskato, eikä mitään tee sille asialle. Siis ainakin olisi nyt hyvä yrittää jotain sitä semmoista katoanalyysiä tehdä tai jotain niin kuin näyttää, että vähintäänkin nyt tiedostaa se, että tässä nyt voi olla tämmöinen yleistettävyysongelma. Mutta että se tosiaan, että sillä saadaan kyllä sillä tämmöisillä uusintakierroksilla ja tämmöisillä on mahdollista saada nostettua sitä kohtalaisesti sitä aktiivisuutta, mutta tosiaan se maksaa sitten, että riippuu paljon sitä rahaa käytettävissä. Mä näin just tiedon tulevassa olevasta semmoista THL:n maahanmuuttajia koskevasta kyselystä, jossa oli saatu maahanmuuttajia koskevassa kyselyssä vastausprosentiksi 53%, joka musta näytti nykypäivänä aika hyvältä nimenomaan, että on hieman haastavampi kohdejoukko ja silti saadaan kuitenkin senkin suuruinen vastausprosentti. Että ei se ihan mahdotonta ehkä nykyäänkään ole saada kohtuullisin. Tutkimuksen hankinnan näkökulmasta, niin sitten miten siitä tavallaan siinä tarjouspyynnössä pitäisi huomioida se, että jos se vastausprosentti on, että tavallaan että sillä tutkijalla on se riittävä resurssi sitten tehdä niitä korjaavia toimenpiteitä, että sitten saa luotettavan tuloksen. Onko sulle siihen mitään? Että tavallaan, että nyt ollaan niin kuin ministeriössä, jotka ostaa nimenomaan niitä tutkimuksia, niin sitten jos tavallaan sä puhuit, että on hyvä, että on sitä resurssia, mutta sitten jos se, kun sä kirjoitat sitä tarjouspyyntöä, miten sä kirjoitat siihen tarjouspyyntöön silleen, että sä varmistat sen, että jos ne tekee jonkun tutkimuksen ja ne ei saa riittävästi vastauksia, niin miten sitten sä saat sillä rahalla kuitenkin riittävän luotettavan tutkimustuloksen? Niin onko sulla tähän mitään? Mm.
Se parhaiten sitä luotettavuutta tosiaan niin kuin parantaa silloin, että jos varmaan just tämmöiset uusintakierrokset ja tämän tyyppiset, joilla saataisiin oikeasti niitä vastaajia enemmän, että sitten nämä jälkikäteen tapahtuvat painotukset ja nämä, niin ne on tavallaan vähän, ei ihan niin hyvä tapa saada sitä luotettavuutta parannettua, että mitähän tuohon nyt sanoo, siis rahaa pitäisi olla riittävästi käytettävissä siinä niin kuin. Mä en niin hyvin tunne näitä esimerkiksi VNTA:ssa näiden hankkeiden niitä. Mulla on se käsitys, että aika pienellä rahalla aika nopeasti pitää saada paljon aikaiseksi niissä. Että siinä on ehkä sit voi olla vähän se tilanne, että ei, jos siinä pitää tutkia, niin itse kerätä aineistoa sillä rahalla, niin helposti niillä sitten, niin siinä ei sitten päästä mihinkään huipputuloksiin sen suhteen. Toinen on tietysti, että jos niitä löytyy ikään kuin valmiita aineistoja, jos ei tarvitse siinä niin valtavia summia siihen aineiston keruuseen käyttää, niin se voi auttaa. Mutta varmaan se, että jos siinä tutkimussuunnitelmassa sitten, niin kun, jos siinä on mahdollista tutkia niin kun ikään kuin ilmoittaa, että tässä tarvitaan tämmöinen raha siihen aineiston keruuseen, jotta saadaan luotettava aineisto, että se olisi sitten mahdollista saada semmoinen. Että nämähän voi maksaa kymmeniä tuhansia euroa jotkut kunnolliset kyselyaineistojen keruut, jos se kunnolla tehdään, niin ettei se niin halvaksi sitten tule. Mä en ehkä osaa tuohon muuten vastaan. Mutta nyt ollaan jonkun aikaa tässä keskustelut. Mä yritän nyt sitten vähän, tässä on tarkoitus, että tuossa ehkä vartin päästä suunnilleen ihan pieni tauko tulisi ennen kuin päästään itse analyysin käsittelyyn, mutta mä huomaan, että mä oon melko hitaasti tässä edennyt. Mutta tämä oikeastaan nyt sitten tämä, hyvä käsitellä tämä esimerkiksi, että kun aika paljon sitten käytetään muita kuin tämmöisiä satunnaisotoksia, koska ne nyt on halvempia niitä sitten kerätä ja ehkä vaivattomampia. Ja toisaalta, että jos vaihtoehtona se, että saadaan joku 10-20% kysely satunnaisotannan siitä otoksesta vastaamaan, niin se on vähän vaikea sanoa, että onko se enää sitten paljon parempi kuin tämmöinen joku muu tapa kerätä sitä aineistoa. Niin mutta siinä täytyy vaan sitten muistaa, että nämä tämmöiset luottamusvälit, P-arvot, tällaiset tavat arvioida sitä, että missä se perusjoukon oikea arvo menee, niin ne perustuu siihen satunnaisotantaan. Sitten jos on muulla tavalla kerättyjä tämmöisiä otoksia tai näytteitä, niin se jää sitten epävarmemmaksi sitten vaan, että ollaanko nyt kuinka lähellä sitä todellista tilannetta siellä perusjoukossa. Ja ehkä mennä tuohon noin internetpaneelit tuossa esimerkiksi, että eli tämmöistä, että joku porukka on niin kuin rekrytoitu siltä, että he vastaa säännöllisesti johonkin erilaisiin kyselyihin. Niin jos sellainen on aineistona, niin niiden välillä on varmastikin eroja eri tämmöisen palveluntarjoajien välillä, että esimerkiksi, että miten näihin on rekrytoitu niitä vastaajia. Että onko niin kuin kuka tahansa, joka on kiinnostunut nyt, että osallistuu johonkin tämmöiseen, niin sinne voinut päätyä, vai onko jotain semmoista aktiivisempaa periaatetta ollut, että yritetään hankkia tietynlaisia vastaajia sinne paneeliin. Tai sitten, että kuinka paljon tehdään sitten edustavuuden parantamiseksi jollain jälkikäteispainotuksilla tai tämän tyyppisillä, niin siinäkin varmaan voi olla jotain eroja. Että mä en ole niin tarkkaan perehtynyt, miten esimerkiksi Suomessa on näiden välillä, mutta voi olla jotain eroja siinä, että näitä eri paneelien luotettavuudessa, mutta niissä tietysti ongelmana on se, että mikä on se porukka, joka niin kun on niin kiinnostunut vastaalle johonkin tämmöisiä kyselyjä, että jotain hyvin pientä maksua vastaan, niin sitten on kiinnostunut vastailemaan, niin voi olla, että esimerkiksi on sellainen, että he varmaan painottu enemmän sellaiset, sanotaan vaikka opiskelijat tai muut, jotka pikkurahakin on vähän isompi juttu sitten, kun niille ehkä, jolloin menee taloudellisesti vähän vahvemmin, niin eli ainakin näissä pitää olla kriittinen, jos näitä tämän tyyppisiä aineistoja käytetään, että ne ei ilman muuta kuvaa sitä, luotettaa sitä perusjoukkoa. Usein käytetään tämmöistä kiintiöpoimintaa kyselyissä tämän satunnaisotannan sijaan. Eli aletaan esimerkiksi soittelee, voi olla, että ihan satunnaisiin numeroihin ja kysytään siinä sitten muutama kysymys aluksi, että sukupuoli, ikä, ehkä koulutustaso, jotain tällaista. Ja
Soitellaan niin, että on päätetty, että tarvitaan niin ja niin montaa korkeasti koulutettua keski-ikäistä miestä ja niin tämmöisiä yhdistelmiä, että saadaan siltaa se niin kuin tiettyt taustatekijät vastaa sitä perusjoukkoa. Niin se on yksi tapa lähestyä sitä, että olisi edustavampi se porukka kuin tämmöinen täysin umpimähkäinen, epämääräinen vastaajajoukko. Mutta se ei ole ihan sama kuin satunnaisotanta kuitenkaan, että siinä saadaan varmistettua muutaman taustatekijän mukaan, että se niin kuin edustaa, mutta muu jää epävarmaksi vielä, eikä edelläkään siltä kunnolla pystytä arvioida, kuinka luotetaan. Mutta nämä on silti tietysti tämmöisiä aineistoja, joita saatetaan käyttää, varsinkin jos ei niin kuin, esimerkiksi tietyllä resurssilla olisi mahdollista toteuttaa kauhean hyvää tämmöistä satunnaisotantaa perustuvaa tutkimusta. Ja tietysti aina ei tarvitse tämmöistä satunnaisotosta. Joskus se, että sitä otantakehykkää on saatavilla. Esimerkiksi THL on tehty äskettäin julkaistu semmoinen romanien hyvinvointitutkimus. Niin ei romaneista ole mitään rekisteriä, josta voitaisiin poimia nytten joukko romaneita vastaamaan, vaan on pitänyt semmoisella lumipallo-otannalla eri kanavia pitkin lähestyä heitä ja siltaa saada sitä porukkaa. Tai sitten voidaan tutkia se koko perusjoukko. Jos ollaan vaikka tietystä ammattiryhmästä kiinnostuneet, joku pieni ammattiryhmä, vaikka jotkut kunnanjohtajat tai vastaava, niin voi olla ihan mahdollista heidät kaikki tutkia. Tai sitten vaikka tämmöisessä tapausverrokkitutkimuksessa, jossa niin kun esimerkiksi ollaan tiettyyn jonkun harvinaisen sairauden sairastajista kiinnostuneita, niin voidaan ehkä kaikki sellaiset, jotka saadaan vaan niin kun käsiin, niin tutkia. Ja sitten ehkä ne verrokit sitten, joihin verrataan, niin saattaa jollain satunnaisotanalla sitten yrittää saada. Mutta että, ja sitten kokeellisessa tutkimuksessa usein tämä yleistettävyys ei edes ole siinä niin kuin mitenkään pääasiana, vaan se kausaalisuuden osoittaminen on siinä se keskeinen juttu. Ja, että kokeellisessa tutkimuksessa saattaa jäädä hyvin epämääräiseksi usein se yleistettävyys. Mutta ei ole tosiaan aina pakko satunnaisotosta. Myös jos ollaan vain kiinnostunut ylipäänsä, jos on vaikka joku arvioidaan jotain tiettyä hanketta tai näin, niin tavallaan ollaan ehkä kiinnostuneita vaan niistä, jotka siinä oli mukana, mutta lähinnä tulee silloin se kysymys, että usein halutaan johonkin verrata niitä, niin silloin se vertailuporukka ehkä niin kuin sen poimi tavallaan kriittisempää. Mutta nyt on pakko edetä mun tuossa sitten vähän näihin lomakeasioihin. Joudun vähän nopeammin etenemään kuin oli tarkoitus, mutta tässä on yksi esimerkki. Ja näkyykö tämmöinen, joskus oli jossain iltapäivälehdessä, jossa on tämmöisiä kysellään, niin kysyttiin, että ovatko yhteiskäyttöautoja ja joukkoliikenne sosialismia? Niin osaako tästä joku sanoa, että mikä tässä on se ongelma? Tässä on oikeastaan ongelma liittyen sekä tuohon edustavuuteen että kyselytapaan. No, tässä kysytään kahta asiaa yhtä aikaa. Se on se perusongelma. Et jos joku on sitä mieltä, että yhteiskäyttöauto on sosialismi, mutta ei joukkoliikenne sosialismi, siitä pitää vastata kyllä tai ei, niin se menee ihan epämääräiseksi tässä. Ja toinen on ehkä toi, että vaikka nähdään tuo hieno määrä vastaajia, melkein 37 000 ollut, niin en mä nyt ihan luottaisi kuitenkaan, että 79% jostain vaikka suomalaisista olisi tuota mieltä. Eli isokaan vastaajamäärä ei vielä takaa sitä, että se on oikeasti edustava. Joo, täytyy nämä nyt ehkä vähän juosta läpi nämä esimerkki. Tässä oli vastaavallainen esimerkki siitä, että kysytään kahta asiaa yhtä aikaa ja pakotetaan vastaavaa kyllä vai ei. Tämä voisi toimia, jos siinä laitettaisiin vastausvaihtoehdoksi, että kyllä kumpaankin, kyllä palkkaani, mutta en työaikaan, kyllä työaikaan, mutta en palkkaan. Mutta se, että kysytään kahta asiaa yhtä aikaa ja pitää vaan vastata kyllä tai ei, niin semmoista esiintyy, mutta ei saisi esiintyä. No, tuleeko tästä mieleen, että mikä tässä voisi olla ongelmana? Ei välttämättä ongelma, mutta tässä on nyt potentiaalinen ongelma mun mielestä. No, siinä tämä on mahdollisesti tässä niin kuin tämmöinen johdatteleva kysymys ehkä. Eli siinä sanotaan, ennen varsinaista kysymystä kerrotaan jotain taustatietoa, mikä voi olla ihan okkin, jos halutaan jotenkin varmistaa, että kaikilla on se sama taustatieto. Niin tämä ei välttämättä ikään kuin huono kysymys, mutta että ainakin tässä pitää tiedostaa, että jos ensin sanotaan, että Suomi on pienten tuloerojen maa ja sitten kysytään, että
kuinka tärkeää tämä eriarvoisuuden vähentäminen on. Niin luultavasti se, että ensin sanottiin, että on pienet tuloerot, niin saattaa hieman vähentää niiden osuutta, joten mielestäni olisi kauhean tärkeää vähentää tätä eriarvoisuutta. Et jos siinä olisi ollut joku toinen tausta, olisi aloitettu vaikka jotenkin, että 90-luvun jälkeen on tuloerot selvästi kasvaneet Suomessa, ja sitten kysyttäisiin tuo kysymys, niin ehkä saataisiin vähän enemmän niitä eriarvoisuuden vähentämisen kannattajia. Eli, mutta aika herkkää, koska joskus on ihan hyväkin antaa se taustainformaatio sellaisessa aiheessa, jossa voi ajatella, että kaikki ei oikein tiedä, mikä se tavallaan todellisuus on, niin vähän semmoista mahdollisesti ongelmallinen kysymys kuitenkin. No entäs tämä, että onko tässä joku ongelma? Pitäisikö hallituksen lopettaa eriarvoistava politiikkansa, kyllä vai ei? No, tämä on se perinteinen, että oletko lakannut hakkaamasta puolisiosi. Eli tämä sisältyy oletus. Kysymykseen sisältyy oletus. Eli tässä pitäisi niin kuin tässä, niin kuin sisään rakennettu se oletus, että hallitus tekee eriarvoistavaa politiikkaa. Tässä ei niin kuin mahdollista vastata sillä lailla, että ei se mun mielestä tee sellaista politiikkaa, vaan pitäisi vaan niin kuin vastata, että pitääkö se nyt lopettaa vai ei. Sitten taas minulla on pari ihan todellistakin esimerkkiä kääntänyt englannista suomeksi, vaan tämä on toinen niistä, että uskotko, että toisin kuin mediassa sanotaan, verojen korottaminen ei lisää työpaikkoja? Nyt äkkiä pitäisi vastata kyllä vai ei. Niin voi olla, että vähän aikaa joutuu miettimään, että mitä tässä oikeastaan kysytään. Eli tässä on niin sanottu kaksinkertainen kielto, jota pitäisi välttää. Että sanotaan, että uskotko, että verojen korottaminen ei lisää työpaikkoja? Siinä voi mennä vähän sekaisin vastaan, jos hän on jotenkin samaa mieltä, niin vastaako nyt kyllä vai ei. Että pitäisi kysyä niin suoraan, ei niin kuin tuommoisia ei-muotoiluja samaan aikaan kuin vastaaja pitää vastata kyllä tai ei. No sitten tässä on mun mielestä ainakin yksi potentiaalinen, pitäisikö työmarkkinapolitiikassa pyrkiä konsensukseen, jos ajatellaan, että tämä on nyt vaikka koko väestölle, koko aikuisväestölle tehtävä kysely. Niin ehkä mä nyt taas saman tien sanon, mikä siinä on mun mielestä ongelma, eli joku tämmöinen konsensussana. Varmaan täällä jokaiselle se on niin kuin tuttu, mutta sitten jos tehdään, tämä on tämä perinteinen pihtiputaan mummo-tilanne, että pitää ajatella, että ymmärtääkö pihtiputaan mummokin sen kysymyksen. Niin eli riippuen kenelle se kysely on tehty, niin pitää jotenkin ottaa huomioon ne vastaajat, että ymmärtääkö ne sitä kieltä, mitä siinä käytetään. Tämäkin on todellinen esimerkki, ei Suomesta. Kuinka presidentin ensimmäinen vuosi presidenttinä on sujunut ja vastausvaihtoehdot on mahtavasti, hyvin, melko hyvin tai muu. Eli tämä nyt on esimerkki siitä, että miten voidaan niitä vastausvaihtoehtojen manipuloinnilla vaikuttaa niihin tuloksiin. Että usein, jos se, no tässä on nimettykin se ainoa jäljelle ei hyvä vaihtoehto, sekin on hyvin niin kuin neutraalisti muu, ei ole laittu että huonosti. Mutta myös se, että jos ajatellaan, että vastaaja haluaisi vastata jotenkin, että mä oon siellä keskivälillä jotenkin, niin sitten jos laitetaan tämmöinen asteikko, jossa keskivälikin on niin kuin jo oikeasti tiettyyn suuntaan, niin kuin että on hyvin mennyt, niin saattaa se ihan sen tyyppinenkin, ikään kuin tuommoinen visuaalinen mielikuva siitä asteikosta saattaa niin kuin vaikuttaa niihin tuloksiin. Eli noin nyt oli esimerkkejä tuosta, että miten, katsotaan, nyt on esimerkkejä siitä kyselylomakkeen muotoilusta, että jos siinä määrin, kun niin kuin vaikka nyt jossain VNTS-hankkeessa sitten näkee sitä kyselylomaketta, millä asioita on kerätty, niin voi ehkä yrittää vähän arvioida, että onko niistä tämän tyyppisiä ongelmia. Eli tuossa mä nyt olen listannut noita ongelmia, mitä mä näissä esimerkkeissä käsittelin, että niitä ei nyt ainakaan liikaa saisi olla, jotta se nyt jotenkin luotettavana pysyisi se. Ja ylipäänsä pitäisi se vastaajan työ tehdä helpoksi, ettei tule liian vaikeaa aivotyötä siinä. Ja siihen liittyy myös lomakkeen pituus. Et itse kun mä oon ollut mukana sellaisessa kyselytutkimusten suunnittelussa, jossa hyvin moni eri tiimi osallistuu siihen, niin mitä useampi eri porukka osallistuu johonkin kyselylomakkeen muotoiluun, sitä enemmän sinne meinaa tulla niitä kysymyksiä, kun kaikki haluaa ne omansa. Ja että siinä on hirveä homma jollakin sitten pysyä tiukkana siinä, että ei kannata kysyä monta kymmentä sivua pitkällä lomakkeella asioita, kun ei siihen sitten enää saa kunnon vastauksia. Ja mitä enemmän niitä kysymyksiä on, sitä vähemmän saadaan vastauksia tai ainakaan kunnon vastauksia. Että siinä niin kun
Jos näkee, että tässä on niin kuin ollut ihan mielettömän raskas lomake tässä kyselyssä, niin siitä voi jo herätä sitten epäluulo, että onko varsinkaan lomakkeen loppupuolella olevia kysymyksiä vastattu kunnolla. Ehkä mä en tähän enää tarkemmin puutu. Pointtina on vaan, että tiettyjä asioita, no käsitelläänkin, että tiettyjä asioita ei kannata välttämättä suoraan yrittää yhdellä kysymyksellä kysyä siltä vastaajalta. Esimerkiksi, että mihin yhteiskuntaluokkaan kuulut tai kuinka konservatiivinen olet tai tämmöisiä, koska jokainen saattaa aika lailla omalla tavallaan määritellä tuommoisen abstraktiimman käsitteet. Jos tutkija haluaa, että ne vastaa niin kuin ikään kuin siihen, mitä hän tarkoittaa kysyä, niin kannattaa kysyä useampi kysymys, jotka on jokainen melko täsmällisiä, ja niistä muodostaa semmoinen yhteinen mittari. Että tässä on yksi esimerkki poimia vaan tuolta THL:n tämmöistä ATH-tutkimuksesta, aikuisväestön terveys, hyvinvointi ja palvelukysely, jossa on niin kuin sen sijaan, että oltaisiin kysytty, että juotko paljon alkoholijuomia, niin kysytään muutama tämmöinen täsmällisempi kysymys, ja niistä muodostetaan semmoinen yhteismittari, niin tutkija ainakin tietää, tutkijalta ehkä silloin katoaa se tieto, että mitä, tai sitä pitää ehkä erikseen sitten kysyä siltä vastaajalta, että miten itse koet, että juotko liikaa. Että sekin on tietysti ihan kiinnostava kysymys voi olla, mutta että jos tutkija haluaa tietää, että juokse vastaaja liikaa siinä mielessä, kun tämä tutkija tarkoittaa, että mitä on liikaa juominen, niin sitten on parempi kysyä niin kuin tämmöisiä täsmällisempiä kysymyksiä, ja niistä sitten muodostaa se itse se mittari. Ja niihin on semmoisia niin kuin valmiita kysymyspatteristoja, on erilaisia tämmöisiä abstraktia asioiden kyselemisiä, varsinkin jossain niin kuin psykologiassa on niin kuin ihan se perustyyli, että on tietyt hyvin standardoidut tavat kysellä useilla kysymyksellä jotain tiettyä vaikka persoonallisuuspiirrettä. Ja se helpottaa ainakin sitten vertailu, tieteellisessä tutkimuksessa vertailuun muihin tutkimuksiin, jos niissä käytetään sitä samaa. Mutta ei niitä aina ole käytettävissä kaikkiin asioihin, eikä ne aina jossain muualla käytetty sovi sellaisenaan vaikka Suomeen. Ja ne voi olla aika raskaita. Tosiaan omatkin kokemukset näistä isojen kyselyjen tekemistä on just, että niistä tulee vastaan helposti. Että jos muutenkin meinaa tulla hirveän määrä kysymyksiä, sitten jos yhtä asiaa meinataan 20 kysymyksen patteristolla kysyä, niin se on aika vaikea saada niitä muita asioita riittävästi mahtua. Että on tämmöistä niin kuin tasapainoilua, että tietystä näkökulmasta voisi olla joku sitä mieltä, että ilman muuta pitäisi tällaisella kysyä tätä asiaa, tai siinä ei mitään luotettavuutta, mutta sitten jos halutaan jotain muutakin kysyä siinä kyselyssä, niin joutuu vähän tasapainolle, että kuinka tarkkaan niitä saa mitattua. Mutta tässä lähinnä mä yritän tässä tuoda esiin, että tällaisia eri, että näistä pitäisi olla läpinäkyvyyttä, varmasti niin kuin VNTS-hankkeessakin, eikä pelkästään, niin kuin se on niin kuin tieteen periaate on se, että pitää niin kuin lukea voida tietää, että miten tämä tehtiin, tämä tutkimus, niin kyllä se niin kuin varmasti näissäkin hankkeissa niin kuin on hyvä niin kuin tuolta kertoa tällaisia niin kuin riittävästi siinä raportissa, että oliko tämä nyt postikysely vai puhelin vai nettikysely, miten se niin kuin toteutettiin, ja sitten ainakin niistä olennaisimmista kysymyksistä kertoa, että mikä se kysymys ja sen vastausvaihtoehdot oli. Että se on ehkä se niin kuin olennaista, että tutkija, oli ne ratkaisut mitä tahansa siinä, niin kuin, että miten asioita kyseltiin, niin että lukija niin kuin tietää siinä sitten, että pystyy lukija arvioimaan sitä. Joo, tuosta mä en ehkä sen enempää muuta kuin, että mä painotun tässä näihin kyselyaineistoihin, mutta tietysti mä esimerkiksi itse olen paljon käyttänyt tämmöisiä tilasto- ja rekisteriaineistoja, mitä Suomessa on nimenomaan näitä rekisteriaineistoja hyvin käytettäisiin verrattuna moneen muuhun maahan, niin niillä on monenlaisia etuja, riippuu vähän mitä tutkii, että löytyykö niitä tietoja niistä, mutta ehkä se perus on semmoinen niin kuin luotettavuuskysymys niissä sitten on, että miten se ilmiö on mitattu, kun siinä ei tutkija, nämä jotain viranomaisten rekistereihin perustuvia aineistoja, joista tutkija ei ole niin kuin alun perin vaikuttanut, että miten se asia on mitattu, niin siinä niin kuin tulee tämmöisiä kysymyksiä. No esimerkiksi työllisen tai työttömän määritelmä Suomessa, sehän niin kuin riippuu siitä, katsotaanko se työvoimaviranomaisten tilastoista vai työvoimatutkimuksesta, mitä tilastokeskus kerää. Kummassakin on vähän eri tavalla nämä määritelty, ja kummatkin voi sinänsä olla ihan oikeita tietoja, mutta eri tavalla vaan määritelty, että mitä nämä asiat tarkoittaa, niin pitää olla jotenkin tietoinen, että miten juuri tässä tietolähteessä on mitattu. Ja sitten jos halutaan niin kuin vaikka aikasarjaa tehdä jostain asiasta tai vertailla eri aikoina jotain tilastosta tai rekistereistä peräisin olevaa tietoa, niin silloin täällä esimerkiksi tilastokeskus tekee muutoksia vaikka jossain ammattiluokituksessa,
niin mitä pidempi tämmöinen ajallinen vertailu on, sitä enemmän tulee sitä vastaan, että jossain kohtaa ei pystykään suoraan vertaa, jos kyseisenä vuonna muutettiinkin sitä, että miten vaikka tämmöiset eri ammattiluokat mitataan, niin tämmöisiä joutuu, semmoisten kanssa joutuu olla tarkkana, kun näiden aineistojen kanssa toimii. Ja esimerkiksi maiden välillä vertailut, että joskus on tullut vastaan, että esimerkiksi muuttoliiketilastoinnissa, niin jos yhdessä Euroopan maassa on mitattu, että näin ja näin monta meidän maasta on muuttanut tuona vuonna tuohon toiseen maahan, niin siellä toisessa maassa voi olla ihan eri tieto, kuinka monta sieltä maasta muutti heidän maahansa. Että jos siellä on eri tavalla mitattu jotenkin sitä muuttoliikettä, ja, että, niin kun, että maiden välillä tulee vielä lisäongelmia, että ei varmasti ole yleensä niin kuin ihan samalla tavalla mitattu sitten joka maassa sitä samaa, ikään kuin samaa asiaa. Ja sitten toisaalta, että mitä joukkoa se tilasto kuvaa, että yksi perinteinen esimerkki on väestölaskenta, jos se tehdään siltä, että mennään ihmisten koteihin haastattelemaan jonkun lomakkeen kanssa, niin helposti jää ne asunnottomat sitten ulkopuolelle, ellei erikseen varmisteta, että jollain toisella tiedonkeruutavalla heidätkin siihen saadaan mukaan. Tai rikostilastot, jotka kuvaa poliisin tietoon tullutta rikollisuutta. Että ne on ehkä se kaikkein perinteisin esimerkki tilastosta, joiden kanssa pitää olla hyvin tarkkana, on nämä rikostilastot, koska paitsi, että kaikki rikokset ei tule poliisin tietoon, niin poliisin oma aktiivisuus vaikuttaa myös siihen, että mitä tulee tietoa. Jos on hyvin aktiivisia vaikka ylinopeuksien valvonnassa tietyssä paikassa tiettyä aikaa, niin silloin tuleekin rikoksia sitten enemmän ja näin. Mutta mä en olisi sen enempää, että lopuksi ennen sitä analyysiosuutta, niin ehkä tämän ottaisin esiin, että riittävästi tosiaan pitää sekä siinä tutkimussuunnitelmassa että varsinkin siinä tutkimusraportissa niin kun kertoo tämän tyyppisistä asioista, että minkälainen se asetelma oli. Mitkä olivat ne tutkimus, varsinkin tutkimuskysymykset, että yksi sellainen perinteinen ongelma, että jossain tutkimussuunnitelmassa ei oikein selviä, että mitä tässä nyt halutaan kysyä, mutta tietysti VNTS-hankkeessa ne on ehkä annettu valmiina suunnilleen ne kysymykset, mutta kyllä tutkimussuunnitelmassa, jos sieltä ei kunnolla selvitä, että mitä tässä niin kun on ne tutkimuskysymykset, niin se on jo sellainen varoitusmerkki. Ei aina välttämättä suunnitelmassa ihan tarkkaan mahdu tai ihan tarpeen niin kuin ihan mielettömän tarkkaista kuvata sitä tutkimuksen vaiheita sitten, mutta on niistäkin tietysti jotain hyvä vähän enemmän kuin että aineistoa analysoidaan logistisella regressiolla. Mutta nyt on varmaan pakko pitää tässä kohtaa nyt tämä pieni tauko ennen kuin mä pääsen siihen analyysiosioon. Huomaan, että vähän hitaammin etenen. Anteeksi. Joo. No, Ristolla tarvitsisi VN, koska ihan vaan nopeasti kysäisin sitä, että kun VNTS-hankkeessa on se mukava tilanne, että on ohjausryhmä, joka sitten koko ajan sitä vuorovaikutusta käy näiden tutkijoiden kanssa, niin olisiko siinä hyvä pysähtyä siis jo siinä tavallaan suunnitteluvaiheessa, kun näitä kyselyjä ollaan tekemässä ja sitten pohtia niitä kysymyksiä sitten porukalla. Joo, no, sitten, kun ei tarvitse, ettei odoteta tietenkään sinne raporttiin asti. No ainakin siltä, tietysti tutkijat haluaa varmaan tiettyä autonomiaa siinä omassa tutkimuksessaan, niin että he päättää varsinaisesti ne sen operationalisoinnin, mutta siinä mielessä, että se aineiston keruun onnistuminen on niin tärkeä tekijä tämmöisen niin tutkimuksen onnistumisessa, että varmaan voi olla ihan hyvä idea, niin kuin, että ei vain tule sitä vuorovaikutusta siinä vaiheessa, kun on kerätty aineisto, vaan että sitä ennenkin olisi jo jotain, olisi jo jonkinlaista vuorovaikutusta siinä. Mutta tutkimussuunnitelma on tietysti, että jos on tietyllä tutkimussuunnitelmalla saatu se rahoitus, tai niin kuin valittu se, kuka toteuttaa jonkun tämmöisen selvityksen, niin tietysti tutkija olettaa varmaan, että nyt tämän suunnitelman mukaisesti tässä saa sitten edetä. Mutta että kyllä varmaan tuommoiset kommentit, jos näyttää siltä, että siinä oikeasti jotain niin kuin mokaa olisi tapahtumassa aineiston keruussa, niin parempi, että se tulisi etukäteen kuin jälkikäteen sitten se havainto. Okei. Onnistuukohan joku 5 minuutin tauko vai? Ettei menisi. Nyt me ollaan vähän hitaammin, mulla on mennyt tämä, kun oli tarkoitus, mutta jos nyt saisi 5 minuutissa pidettyä nyt pikku tauon.
Okei, jos mä tässä jatkan nyt, niin ehkä mä vielä sen verran palaan tuohon äskeiseen, että yksi mitä mä yritän saada tässä niin kuin tuotua esiin semmoisena viestinä on se, että jos näitä niin kuin tieteen ihanteita näissäkin yritetään noudattaa näissä tämmöisissäkin selvityksissä, jotka ei sinänsä ole tieteellistä tutkimusta välttämättä, vaan tämmöisiä kevyempiäkin selvityksiä, niin kuitenkin se mun mielestä se ihanne, mitä on hyvä noudattaa, että kerrotaan tosiaan se läpinäkyvyys, että kerrotaan riittävästi siitä, että miten tämä tehtiin, tämä tutkimus. Ja ehkä vielä muistetaan tunnustaa, jos siinä on näitä epävarmuustekijöitä, esimerkiksi tuo edustavuuden suhteen tai näin, niin mä en ole varma, minkälaisia paineita näissä VNTS-hankkeissa tulee sen suhteen, että niin kuin pystyttäisiin väittämään, että nämä on ihan upeita, tämä meidän tutkimuksen tulokset, että tuleeko suurtakin painetta niin kuin kaunistella niitä, mutta tavallaan ihanteellista olisi niin kuin myöntää, että tässä on tiettyjä epävarmuustekijöitä, mutta että tämmöinen me saatiin aikaiseksi, ja että kerrotaan ne epävarmuustekijät, että lukija voi sitten niin kuin aidosti arvioida sitä. Mutta nyt mä yritän mennä, tuo on nyt niin pienelle, että ei toi kyllä näy mihinkään, mutta että mä yritän nyt näistä analyysimenetelmistä sitten ehtiä niistäkin jotain puhumaan. Ei siltä ole, että nyt ehtisi opettella sinänsä menetelmiä, mutta että jotain keskeisimpiä pointteja ymmärtää. Niin tässä, josta ei varmaan oikein näy sinne yksityiskohtiin, tässä mä otin vaan silloin, kun mä tätä tein, oli viimeisin yhteiskuntapolitiikkalehden numero. Sen ensimmäinen artikkeli oli semmoinen, jossa sattuu olemaan tämmöistä jotain regressioanalyysiä, logistista regressioanalyysiä, tämmöinen hoivaköyhyyttä käsittelevä artikkeli, se on tuolla mainittu tarkempi lähdeviite, niin mä otin tämän vaan esimerkiksi, ihan tämmöiseksi neutraaliksi esimerkiksi tutkimuksesta, jossa nyt on tehty jotain tämmöistä logistista regressioanalyysiä, ja yritän tähän muutamassa kohdassa palailla tähän taulukkoon tässä, mutta yksi mitä tässä nyt on se, että täällä on, tuossa on selitetty niin sanottua hoivaköyhyyttä sitä, että ei saa niin paljon hoivaa, niin kuin 75 vuotta täyttäneitä on kyselty Tampereella ja Jyväskylässä ja tutkitaan, että miten he kokevat saavansa hoivaa erilaisiin tämmöisiin tarpeisiinsa, toimintakykyrajoitteisiin liittyviin tarpeisiin. Ja selitetään erilaisilla tämmöisillä sosiodemografisilla tekijöillä, että katsotaan, että mitkä ennustaa, mitkä tekijät sitä niin sanottua hoivaköyhyyttä. Niin se, mitä mä tässä ekana meinaan käsitellä, mä en tiedä näkyykö, jos mä ei näy tuossa mitään, mutta tuolla on nyt jotain tähtiä noiden lukujen perään. Tässä niin nämä luvut siis kuvaa erilaisten näiden taustatekijöiden yhteyttä siihen hoivaköyhyyden kokemiseen. Ja sitten niiden lukujen perässä siellä on aina tuommoinen joku kerroin, sen perässä suluissa sen luottamusväli, ja sitten siellä jossain esiintyy tämmöisiä tähtiä, asteriskejä. Muutamassa kohdassa alhaalla, ihan alhaalla on sanottu hyvin pieniä brändiä, mitä ne tähdet tarkoittaa, näitä eri merkitsevyystasoja, että onko P-arvo alle 0,05 tai alle 0,01 tai alle 0,001, sen mukaan niitä tähtiä sinne laitettu. Niin tätä P-arvoa me nyt aluksi käsittelen, se on semmoinen, niin kuin, mikä aika monella voi olla aika, veikkaisin, että se on aika yleistä, että sitä ihan kunnolla hahmoteta, että mitä se nyt tarkoittaa, että siihen voidaan suhtautua jo näin ihme maagisena mittarina, mutta että mitä se nyt tarkoittaa se, että sitten siellä on niitä tähtiä perässä ja jotain P-arvoa merkitään. Niin tässä on kyse tämmöistä niin sanotusta tilastollisesta merkitsevyydestä. Ja se liittyy siis siihen, että kun on satunnaisotannalla kerätty aineisto, niin voidaan tämmöisen tilastollisen päättelyn perusteella sanoa sitten, että arvioida sitä, että voidaanko väittää, että siellä perusjoukossa, eli siinä joukossa, johon halutaan tämän otoksen tulokset yleistää, voidaanko väittää, että siellä on jotain eroja asioiden välillä tai yhteyksiä asioiden välillä. Eli sitä kuvaa tämä P-arvo, tämmöisen tilastollisen testin tulos, voi ilmaista P-arvona, niin mä yritän sanoa muutamia eri tavoin, se voi olla aika vaikea hahmottaa, jos se on niin kuin liian uusi asia tai liian kauan siitä, kun viimeksi asiaa miettinyt, niin yksi tapa sanoa sen, että jos ajatellaan, että siellä perusjoukossa, puhutaan tämmöistä nollahypoteesista usein tässä tilastollisessa testaamisessa, joka on sen tyyppinen, että
sanotaan, että vaikka jos puhutaan sukupuolten välistä palkkaeroista, niin se on aina sen tyyppinen, se on sen tyyppinen, että ei ole mitään eroa näiden ryhmien välillä. Eli nollahypoteesi olisi tämmöisessä testissä silloin, että sukupuolten välillä ei ole eroa keskipalkassa. Ja sitten kun lähdetään tämmöistä tilastollista testiä tekemään, niin katsotaan, että voidaanko me nyt hylätä tämä nollahypoteesi. Voidaanko tässä tapauksessa väittää, että sukupuolten välillä olisi eroa siinä palkkatasossa. Niin se P-arvo kuvaa sitä, että jos se todellisuus olisi sen nollahypoteesin mukainen, eli jos siellä oikeasti ei ole mitään eroa niin kuin, sukupuolten välillä palkkatasossa se perusjoukossa, niin kuinka todennäköistä olisi saada se, että saadaan niin kuin siellä otoksessa vaikka tietty ero, että miehillä on vaikka, no miehillä on tietyn suuruinen niin kuin, suurempi palkka kuin naisilla, niin kuinka todennäköistä olisi sellaista perusjoukosta, jossa oikeasti ei ole mitään eroja miesten ja naisten välillä, saada poimittua sellainen otos, satunnaisotos, jossa on näinkin suuri ero. Eli jos se menee hyvin pieneksi se P-arvo, mitä saadaan sitten tulokseksi, niin se kertoo, että ei olisi kovin todennäköistä sellaista todellisuudesta saada sitä näin poikkeavaa otosta, jolloin voidaan hylätä se nollahypoteesi ja sanoa, että siellä on oikeasti ero. Mä menen ehkä tässä välissä suoraan tähän kuvioon, minkä mä yritin aiheesta tehdä. Eli tämä kuvaa tässä tämä normaali jakauma Gaussin käyrä, että semmoista niin kuin nollahypoteesin mukaista niin sanottua otantajakaumaa. Eli jos hieman yksinkertaista tämmöisessä keskiarvojen vertailussa, niin siinä siis verrataan tätä niin kuin eroa vaikka miesten ja naisten välillä keskipalkassa, niin jos otetaan, että jos se todellisuus on nollahypoteesin mukainen, eli se oikea ero on toi nolla tuolla keskellä kuviota, niin jos siitä sellaista perusjoukosta otetaan iso määrä tietyn suuruisia otoksia, niin tämä jakauma tässä kuvaa, että niin kuin suurimmassa osassa niissä otoksista, mitä sieltä lasketaan, se miesten ja naisten välinen palkkaero, niin se on lähellä silloin sitä nollaa, jos se todellisuus on kerran se, että ei ole mitään eroa. Eli suurin osa jakama keskittyy lähelle sitä. Mutta sitten on mahdollista saada sellaisestakin perusjoukosta poimittua otoksia, jossa tämän otantasattuman vuoksi poikkeakin siellä otoksessa melko paljonkin sitten miesten ja naisten palkat toisistaan. Mutta että jos me saadaan sellainen ero otoksesta, että se on niin kuin hyvin lähellä tuon jakaman noita niin kuin häntiä, jolloin se tarkoittaa, että se on hyvin pieni todennäköisyys, että tällaisesta nollahypoteesin mukaisesta perusjoukosta voisi tulla semmoinen otos, jos on näin suuri ero. Siinä me voidaan todeta, että ei me ehkä uskota, että se pitää paikkansa se nollahypoteesi, että oikeasti että se on niin pieni todennäköisyys saada sellaisesta perusjoukosta tällainen näin suuri otos, jos on näin suuri ero miesten ja naisten välillä, että todellisuudessa se varmaankin on ihan oikeastikin olemassa miesten ja naisten välillä se palkkaero, jolloin me hylätään se oletus, että todellisuus olisi tuon nollahypoteesin mukainen. Eli se P-arvo niin kuin kuvaa sitä, että noita jakama häntiä kummankin puolelle, se on yleensä tämmöinen symmetrinen, että kuinka todennäköistä olisi havaita näin suuri ero otoksesta, jos perusjoukossa oikeasti ei olisi mitään eroa. Ja silloin, jos se menee hyvin lähelle näitä häntiä, että hyvin pieneksi se P-arvo, sitten me uskalletaan väittää, että on siellä perusjoukossa jotain eroa. Mutta eli tämä kuva siis vain sitä, että mitä voidaan väittää jonkun tietyn tämmöisen luvun, vaikka keskiarvojen erotuksen tai jonkun korrelaatiokertoimen osalta, siellä että mikä se luku olisi siellä perusjoukossa, niin se kuvaa sitä, tämä P-arvo. Et kuinka, yksi tapa sanoa, että kuinka suuri riski olla väärässä me otetaan, jos me hylätään nollahypoteesi. Sitä kuvaa se P-arvo. Ja siksi me halutaan hyvin pieniä P-arvoa, koska me ei haluta kauhean suurta riskiä olla niin kuin virheellisesti hylätä se nollahypoteesi. Silloin me sanotaan tilastollisesti merkitseväksi jotain tulosta, jos se menee riittävän pieneksi. Et usein niin perinteisten tiettyjä rajoja, niin kuin tuossakin oli tuossa taulukossa, ne 0,05, 0,01, 0,001, jotka kuvaa siis sitä, että se riski olla väärässä hylättäisi nollahypoteesi, jos ekassa tapauksessa alle 5%, tokassa tapauksessa alle 1% ja viimeisessä alle 1 promille.
niin usein perinteisesti on käytetty tämmöisiä rajoja, jotka nykyään jo pidetään aika vanhanaikaisena, ihan niin kuin liian absoluuttisesti suhtautuu niihin rajoihin. Eli ne kyllä auttaa tuollaisessa taulukossa, että siellä on nopeasti huomaat, missä siellä on niitä tähtiä, että siellä nyt ainakin on sitten jotain, näyttäisi olevan jotain, että uskalletaan väittää, että on jotain eroa perusjoukossa. Mutta että niihin, niin kun se on informatiivisempaa katsoa niitä luottamusvälejä, joita mä kohtaan, että nähdään vähän tarkemmin, että millä välillä se ehkä siellä perusjoukossa se arvo menee. Eli että yksi, mitä nykypäivänä voi tulla vastaan, että ja tästä on ehkä vähän erilaisia perinteitä tai tapoja, mielipiteitä nykyäänkin, mutta että aika vahvasti mennyt se keskustelumaailmaa siihen suuntaan, että ei pitäisi toimia niin, että jos se menee vaikka tuohon 0,051 kohtaa se P-arvo, että sitten ei niin kuin mitään, että siihen suhtaudutaan sitten, että ei tässä ole mitään yhteyttä varmastikaan perusjoukossa. Ja sitten 0,049 P-arvosta todetaan, että ilman muuta on ihan varmasti yhteys perusjoukossa. Se ei oikeasti ole niin absoluuttinen se ero, että se on vain yksi tilastotieteilijä aikoinaan päättänyt, että tämä voisi olla sopiva tästä mennä tuo raja. Niin eli tavallaan niin kuin, ehkä pääpointtina, että jotain muutenkin kuin PR, että joskus tutkimuksessa näkee sitä, että liikaa katsotaan vain PR-arvoa, ettei sanota mitään mistään muusta kuin, että mitkä on tilastollisesti merkitseviä yhteyksiä. Se on tietysti turvallista, että jos on riittävän pieni se PR-arvo, niin uskalletaan sanoa, että perusjoukossa oikeasti on jotain eroa. Että jos se menee liian isoksi se PR-arvo, niin se kyllä tarkoittaa sitä, että sit ei voi niin varmaa olla, että olisi, vaikka me nyt tästä otoksesta havaittiin, niin ei voi olla koinkaan varmoja silloin, että olisi perusjoukossa eroa. Mutta se, että meneekö se absoluuttinen raja just jonkun 0,05 kohdalla vaikka, niin siinä ei ehkä nykypäivänä ihan niin absoluuttinen kannattaisi olla. Ja vielä se, että muistutus, että joku tämmöinen luku on tilastollisesti merkitsevä, niin siinä ei oteta huomioon sitä, että oliko tässä kaikki muu mahdollisesti pielessä koko tutkimuksessa. Ainoastaan se ottaa huomioon ainoastaan sen, että nyt kun meillä oli satunnaisotos, niin voidaanko me väittää jotain sen niin kuin perusjoukosta, että missä tämä luku olisi perusjoukossa, mitä me havaittiin tässä otoksessa, niin millä välillä ehkä se olisi, tai voidaanko väittää, että se poikkeaa nollasta. Mutta jos siinä tutkimuksessa kaikki muu meni ihan pieleen, kyselty jollain ihan ihme kysymyksillä niitä, että tulee mitä sattuu tuloksiin, niin ei se silloin tietenkään se todellisuus välttämättä sitten ole se, mitä tämän jonkun luottamusvälin perusteella saadaan. Että ottaa tämän otannasta johtuvan epävarmuuden huomioon. Eikä se kerro sitä, että jos saadaan regressioanalyysi, että joku on tilastollisesti merkitsevä joku kertoo, niin se ei kerro sitä, että nyt tämä kyseinen tekijä vaikuttaisi kausaalisesti siihen selitettävään tekijään, vaan että se kertoo näistä eroista ja yhteyksistä, tämän tyyppisistä. Ja yksi, mikä on näissä, että havaintomäärä vaikuttaa suoraan siihen P-arvoon, että mitä isompi aineisto, sitä helpommin saadaan niitä tilastollisesti merkitseviä tuloksia. Siitä seuraa se, että jos on riittävän isot aineistot, esimerkiksi mitä itse käyttää jotain suuria rekisteriaineistoja, niin helposti melkein kaikista eroista tulee tilastollisesti merkitseviä. Mutta sitten niin kun, ne ei välttämättä ole niin sisällöllisesti merkittäviä. Että voi ostaa hyvin pienistä eroista niin kun tulla, että nyt tämä on tilastollisesti merkitsevä. Mutta sitten kun katsoo tarkemmin, että kuinka iso tämä ero nyt on täällä, niin se voi olla niin pieni, että sillä ei mitään käytännön merkitystä. Siis se itse, niin kuin sanotaan vaikka se palkkaero jonkun ryhmien välillä, että se, että jos tulisi vaikka joku 10 euron erosta kuukausituloissa niin kuin merkitsevä tulos, niin voidaan sitten kysyä, että onko se 10 euroa sitten, niin kuin, onko se itse eron suuruus kuitenkaan niin kuin merkittävä. Sitten toisaalta sitten, jos on riittävän pieniä aineistoja, niin voi olla, että ei mistään oikein tule merkitseviä. Että se on toisaalta semmoinen, niin kuin, että ei pitäisi kerätä liian pieniä aineistoja, koska niistä ei voi mitään varmuudella sitten välttämättä sanoa. Mutta voi olla, että ei sitten, että ehkä vähän niin kuin pienessä aineistossa, jossa havaitaan eroja, josta ei tule tämmöisillä perinteisillä merkitsevyystasolla oikein niin kuin merkitseviä, niin ehkä niissä voi pikkasen enemmän yrittää katsoa sitten, ehkä hieman väljemmät kriteerit ottaa sille, ainakin edes vähän katsoa, että on tässä nyt aineistossa sit jotain tällaisia eroja.
vaikka pysyisi tarkkana, ettei me väittää varmuudella siitä perusjoukosta mitään, niin ehkä siinä niin kun, se vaikuttaa niin paljon se havaintomäärä siihen, että tavallaan ihan jostain todellisistakin eroista pienillä aineistolla, niin että siellä voi olla taustalla joku ihan todellinen ero, mutta riittää vähän kuin havaintoja, niin ei niin kun saada sitä varmuutta siitä. Mutta yleisviestinä tässä olisi tämä, että vaikka P-arvot on tärkeä sen niin kun osoittamiseen, että uskalletaanko me nyt jotain väittää perusjoukostakin, niin ei saisi pelkkiin P-arvoihin liikaa. Se on vähän semmoinen huono tapa, että kun aletaan katsoa tuloksia, niin poimitaan sieltä vaan, että missä nyt on se tähti ja ainoastaan niistä sanotaan jotain. Ainakin pitäisi myös vähintäänkin sitten katsoa myös, että kuinka iso tämä niin kuin joku ero sitten on, eikä vaan sitä, että onko se tilastollisesti merkitsevä. Oliko minulla tämä vielä juttu? Ei. Joo. Joo, eli miten tätä kausaliteettia, millaisilla menetelmillä sitä voitaisiin sitten osoittaa, kun sain tai koin saavani kiinni tästä, että voidaan osoittaa yhteys, mutta ei kausaliteettia. Muistan itse tällaisen esimerkin tähän liittyen, että jäätelön kulutus ja hukkumiskuolemien määrä, että näillä on yhteys. Ja siinä on varmaan juuri kyse tästä, että niillä on varmaan niin kuin yhteys, mutta ei kausaliteettia. Joo, mä voisin yrittää siihen aika pian. Mä sanon nopeasti tästä luottamusvälistä jotain, ja sitten mulla on periaatteessa seuraavana on jotain siitä kausaalisuudesta. Että teillähän tässä koulutussarjassa on kai tulossa sitten kokeellisista menetelmistä esimerkiksi ja taloustieteellisistä menetelmistä jotain, ehkä onko se syksyllä vai milloin jotain osia. Että sen takia mä en ole kauheasti mennyt kausaalisuuteen tässä, mutta mulla on jotain siitä kohta, palaan ihan kohta siihen. Mä sanon vaan tuosta luottamusvälistä vielä, että P-arvo lisäksi toinen, mitä esiintyy paljon, nämä luottamusvälit, että mitä ne nyt tarkoittaa. Niin se liittyy siis siihen, että millä välillä voidaan, jos on tämmöinen satunnaistuotos käytössä, niin millä välillä voidaan niin kuin melko suurella varmuudella olettaa, että se perusjoukon todellinen arvo on. Eli tämä on siltä informatiivisempi kuin se P-arvo. Että P-arvo vaan kertoo, että voidaanko me nyt väittää, että se poikkeaa nollasta, se arvo. Mutta että jos on riittävän pieni P-arvo, niin voidaan väittää, että se on jotain muuta kuin nolla, se todellinen arvo. Mutta tämä luottamusväli antaa sen niin tietyn välin, jolla se niin kuin melko suurella varmuudella sitten sijaitsee se todellinen arvo siellä perusjoukossa. Ja siinäkin voi olla vähän hankalaa niin kuin sisäistä, että mitä tämä nyt tarkoittaa. Mutta siis se tämmöinen niin kuin ehkä täsmällisin määritelmä on se, että jos on tämä tietty perusjoukko, ja me otetaan siitä suuri määrä semmoisia samanlaisia, samankokoisia otoksia. Niin 95%, ja sitten lasketaan vaikka jollekin sille, sanotaan nyt vaikka naisten keskipalkalle joku luottamusväli. Niin 95% niitä otoksia, mitä me otetaan, niin se luottamusväli oikeasti sisältää sen perusjoukon todellisen arvon. Että sitten on joukko niitä huono-onnisia otoksia, jossa saadaan se luottamusväli, mutta se ei oikeasti sisälläkään, että se onkin oikeasti se ulkopuolella. Mutta tyypillisesti tämä 95% luottamusväli on se, mitä useimmin käytetään, niin ei voida olla ihan varma, että se on sillä välin se perusjoukossa se oikea arvo, mutta 19 tapauksessa 20 otoksessa se oikeasti sisältää sen. Ja sitä voi käyttää niin, että jos sitten on jotain vertailuja jotenkin arvojen välillä, niin luottamusvälit menee hyvin paljon päällekkäin. Niin sitten ei kannata väittää, että perusjoukossa ne nyt, ei uskalla väittää, että ne eroisi ne kaksi asiaa siellä perusjoukossa. Jonkun verran voi mennä päällekkäin, mutta että se jos menee selvästi päällekkäin, niin sitten kannattaa vaan todeta, että ei voida väittää, että eroja on. Mä otan esimerkiksi tämmöisen puoluekannatusgallupin. Aika melko tuore, kuukauden takaa suunnilleen. Ja näissä yleensä nykyään mainitaan sitten se niin sanottu virhemarginaali. Et virhemarginaali tarkoittaa sitä niin kuin luottamusvälin puolikasta. Eli miten se siitä tuolla ilmaistuu vaikka 18,8% perussuomalaisella, niin miten se sen kummankin, siitä kumpaankin suuntaan menee sitten se suunnilleen se luottamusväli. Näissä se tyypillisesti se virhemarginaali, mikä näissä ilmoitetaan, koskee yleensä sitä, niin kuin se on laskettu jotenkin, että niillä suurimmilla puolueilla se on ton kokoinen. Että luottamusväli, oikeasti tuossa noin pienimmät puolueet, kristillisdemokraatit ja Liike Nyt ja RKP, niin siellä se, ei se siellä enää niin iso se,
Et mitä lähempänä ollaan 50% näissä prosenttiluvuissa, niin sitä isompi on se luottamusväli. Et hyvin pienillä arvoissa on pienempi. Mutta kuitenkin niin, et no, isoimmilla puolueilla on jotain 2,3% luokkaa tässä ilmoitettu virhemarginaali. Eli jos katsoo, se on suunnilleen sama kuin toi alimpana oleva toi muut ryhmän 2,5%. Jos tuon koko sen palkin suunnilleen laittaa vaikka tuonne perussuomalaisten luvun siitä kumpaakin suuntaan, siitä 18,8 ja sitten vertaillaan vaikka demareihin tuossa, sinne laittaa samankokoiset, melkein samankokoiset palkit, niin kyllä ne aika lailla niin kuin päällekkäin ne luottamusvälit menee. Ja varmaankin tuo kokoomuskin, että käytännössä tällaisesta pystyisi, jos noin suuria virhemarginaaleja ilmoitetaan, niin tästä voisi lähinnä ehkä sanoa tuon kyselyn perusteella, että perussuomalaiset, demarit ja kokoomus on suunnilleen samalla tasolla keskenään. Sitten tulee seuraava kategoria keskusta ja vihreät. Ja nämä, niin kuin, että tässä ero on kyllä tämmöisiä, niin kuin, joista uskaltaa väittää, että ne tämmöisiä puolueryhmiä, jotka eroavat toisistaan, mutta että esimerkiksi perussuomalaisten, demareiden ja kokoomuksen välistä eroista ei mitään varmaa kyllä pysty, jos on noin iso tuo virhemarginaali. Ja varsinkaan ne, se tyypillistä on se, että tehdään otsikoita siitä, mitä muuttui gallupista toiseen, niin että se muutos on jotain ehkä 1% tai vielä pienempi. Ja yleensä se virhemarginaali on niin paljon isompi kuin se muutos, että oikeasti ei voisi mitään väittää, että mitään muutosta olisi tapahtunut. Mutta että no siltä, että tuossahan oli sitten täällä, jos tuosta mitään selvää saa, niin tuossa on tosiaan sitten jotain tuommoisia regressiokertoimia tässä taulukossa oli, joten perässä on suluissa se luottamusväli. Noin se usein ilmaistaan, jos ei kuviossa laita semmoisena niin kuin viiksinä siihen palkkeihin, niin sitten taulukossa tuolta, sillä vaikka tuolla tuo 1,23 Tampereen toi kerroin, 1,23, joka kuvaa sitä, että Tampereessa on suurempi hoivaköyhyyden, tietynlaisen hoivaköyhyyden riski tässä aineistossa kuin Jyväskylässä, kun nuo muut tekijät on otettu huomioon, niin sillä saadaan sitten luottamusväli 0,68-2,23, joka siis kuvaa, että perusjoukossa sen voi olettaa olevan sillä välillä sen todellisen arvon melko varmasti. Ja koska tämä on logisesta regressiosta kyse, jossa ykkönen tarkoittaa sitä, että niiden asioiden välillä ei olisi ero, Tampereen ja Jyväskylän välillä ei tuossa olisi ero, kun luottamusväli sisältää sen ykkösen tässä tapauksessa, niin se menee sen kummankin puolen, niin se kuvaa, että eipä oikein voida olla varmoja tämän perusteella, että eroako nämä toisistaan edes sitä, että kummin päin ne oikeasti eroa. Se kertoo vähän enemmän kuin se pelkkä P-arvo, että se saadaan sitä välistä jotain arviota. Mä en ehkä... Ootas, katsotaan. Ja tosiaan, mitä mä nyt jo puhun, että näissä muissa kuin satunnaisotoksissa voi olla, että ei oikein pystytä arvioimaan sitä epävarmuutta. Että oikeastaan, jos on jonkinlainen otos tai näyte, eikä se perustu satunnaisuuteen sen kerääminen, ei oikeastaan pitäisi niitä P-arvoja ja luottamusvälejä sinne laittaakaan. Sitä kyllä näkee, että sitten niin kuin niitä laitetaan sinne, mutta se on vähän kysymysmerkki, että mitä ne sitten kuvaa, koska tavallaan sinne kuvaa sitä, ne liittyy siihen oletuksiin, että aineisto on satunnaisesti poimittu. Mutta ainakin pitäisi tässäkin tuoda se sitten, että olla varovaisuutta silloin, että uskallatko yleistä aineiston ulkopuolelle, että mainita se jotenkin, että tässä on tämmöistä epävarmuutta. Mutta nyt ehkä kun tuli tästä kausaalisuudesta kysymys, niin mä yritin tässä vähän hoppua pitää, että pääsisi tätäkin vähän käsittelemään, niin näitä on tämmöisiä tiettyjä, mä oon tässä sanonut moneen kertaan, että esimerkiksi regressioanalyysi sinänsä, se, että siellä havaitaan jotain yhteyksiä asioiden, että joku ennustaa jotain toista tai niin kuin selittää jotain selitettävää ilmiötä, niin se ei vielä tarkoita se pelkkä yhteys sitä, että siinä olisi joku vaikutussuhde. Eli tässä on näitä perussääntöjä siitä, että jos nämä saadaan niin kuin jotenkin varmistettua, niin voidaan päästä jotenkin suurempaan varmuuteen siitä, että nyt ollaan havaittu joku kausaalinen vaikutus. Niin ensinnäkin pitäisi olla, että havaitaan se joku yhteys niitä kahden muuttujen välillä. Mä tässä esimerkkinä mietin vaikkapa tulojen ylisukupolvisuutta, että vertaillaan vaikka pojan ja pojan isän tulotaso tietyssä iässä. Havaitaan vaikka, että se isän tulotaso 35-vuotiaana ennustaa pojan tulotasoa 35-vuotiaana.
Okei, ollaan se havaittu, että on yhteys näiden välillä, empiirinen yhteys. Sitten pitäisi tietää ajallinen järjestys, että se millä selitetään, niin se olisi tapahtunut ennen kuin se, jota selitetään. Tämän takia esimerkiksi tämmöisessä poikkileikkausaineistossa voi olla aika vaikea niin kuin saada osoitettua mitään kausaalisuutta, että jos on vaikka yhdet hetket kerätty kysely, jossa on kysytty henkilön työttömyystilannetta ja terveyttä, ja havaitaan niiden välillä yhteys, niin se, että tietyllä hetkellä niitä välillä on yhteys, niin ei voi kuitenkaan niin kuin tämmöisessä asiassa, jossa vaikutus voi mennä kumpaan suuntaan vaan, niin ei voi oikein sanoa, että kumpi näistä nyt vaikuttaa kumpaan. Työttömyys voi vaikuttaa terveyteen ja terveystyöttömyyteen, että se vahvempi asetelma saadaan, jos tiedetään, varsinkin jos tiedetään, että jommaskummassa tapahtuu muutos ja sitten vähän kohta tapahtuu toisessa muutos, niin tämmöinen niin kuin pitkittäisasetelma auttaa niin kuin sellaisten silloin sitä saamaan suurempaa varmuutta, että kumpi nyt mahdollisesti vaikutti toiseen. Mutta kaikista isoin kysymys tässä on ehkä se, että miten saadaan varmistettu, että ei olekin niin, että se kesä vaikutti sekä jäätelösyöntiin että hukkumiskuolemiin. Että onko siellä taustalla joku tekijä, joka vaikutti niihin kumpaankin. Niin se on se ehkä se vaikeimmin toteutettavissa näissä, että koska kaikki ei pystytä mittaamaan. Se perusongelma on se, että tämmöisessä havaintoa, muissa kuin kokeellisessa asetelmassa, ei voida niin kuin kontrolloida kaikkea, että jotain jää aina mittaamatta, niin silloin on sitten tiettyjä menetelmiä, joilla voidaan niin kuin yrittää saada otettua huomioon myös niitä mittaamatta, niitäkin tekijöitä, joita ei suoraan saatu mitattua, niin mä en oikeastaan näitä menetelmiä ottanut juurikaan tähän materiaaliin mukaan. Katsotaan, jos mä ehtisin jotain niistä mainita, mutta nämä on ne perussäännöt, ja usein saatetaan mainita vielä, että on se, että vielä vakuuttavampi näyttö saadaan kausaalisuudesta, jos on niin kuin joku semmoinen teoreettisesti perusteltu ajatus, että miksi tämä vaikuttaisi tähän toiseen asiaan. Esimerkkinä tuosta kolmannesta tekijästä, tuossa mun tulee ylisukupolvisuus esimerkissä, olisi tietysti, että on tietysti mahdollista, että pojan ja isän tulot korreloi esimerkiksi sen takia, että he asuvat kumpikin sellaisella seudulla, jossa ei ole ennen ollut työpaikkoja eikä ole nytkään työpaikkoja. Että se niin kuin joku semmoinen kontekstuaalinen tekijä selittää niitä kumpaakin. Että ei olisikaan välttämättä niin, että isän tulotaso jotenkin se, niin kuin, siinä se vaikuttaa siihen pojan tulotasoon, vaan voikin olla, että niihin kumpaakin on vaikuttanut vaikka se alueen työmarkkinatilanne. Tai sitten voi olla, että geenit on sitten saattanut, periytyvät geenit vaikuttaa kummallakin sen sitten. Että tämmöisiä niin kuin mahdollisuuksia aina on ja monesti niitä ei saada mitattua ja sen takia epävarmuutta siihen kausaalisuuteen. Mutta tosiaan sitten, jos on vielä teoreettisesti perusteltu joku mekanismi, että on jotain syytä olettaa, että tässä tämä toinen vaikuttaa toiseen, niin, ja sitten varsinkin, jos vielä voidaan havaita se oletettu mekanismi siellä, niin se on vielä varmempaa se kausaalisuus. Ja kokeellisessa tutkimuksessa tosiaan tämä niin kaikkein varmimmin saadaan nämä toteutettua, että se on aika hankalaa sitten muunlaisilla aineistoilla, että useimmat yhteiskuntatieteelliset aineistot kuitenkin on muita kuin kokeellisia koeasetelmaan perustuvia, niin sitten se on selvästi vaikeampaa. Että mietin, että mä en ehkä ehdi tuota koeasetelmaa. Sitä mä en ehkä tässä, koska teillä on tulossa siitä vielä erikseen ja aika on aika rientää, niin mulla oli tässä myös tämmöinen luonnollinen koeasetelma. Kannattaa ehkä vilkaista tuosta materiaalista. Peruskouluudistus on ollut hyvä esimerkki, että se on toteutettu siltä, että saadaan ehkä sen verran vaan näistä, että nykyään kun puhutaan tässä, että pitäisi tehdä paljon näitä kokeiluja, nyt oli tämä perustulokokeilu hieman ehkä semmoinen riisuttu versio siitä, ja nyt on tulossa jotain muitakin kokeiluja, niin se iso kysymys on siitä, tai niin kuin yksi iso kysymys niissä on, että pitäisi saada jotain hyviä vertailuryhmiä tässä, ettei niin, että kaikkialla tapahtuu sama asia kerralla, vaan että niin kuin peruskouluyhdistys tehtiin vaiheittain eri kunnissa eri aikaan, niin sitä hyödyntämällä saatiin niin kuin tämmöisen luonnollisen koeasetelman tutkittua sitä niin kuin kausaalisuutta. Eli semmoinen niin kuin jonkinlainen vaiheittainen toteutus tämmöisessä uudistuksessa on yksi, mikä auttaa tutkimaan niitä vaikutuksia. Mutta 12 minuuttia aikaa tämän kellon mukaan. Mä nyt ainakin sanon tästä regressioanalyysistä jotain.
Eli mistä siinä on siis kyse? Mä oon nyt sanonut sitä, että se ei sinänsä vielä kausaalisuutta osoita. Tämmöinen perinteinen lineaarinen regressio, jota siis kuvaa tuommoinen suora, niin sitä kahden muuttujan välistä yhteyttä, niin siinä se, tässä on mulla on esimerkkinä tuossa, tämä on kuntatasoaineisto ollut, jossa X-akselilla on yli 64-vuotiaiden osuus väestöstä ja Y-akselilla on sitten korkea-asteen koulutuksen saaneiden osuus väestöstä. Ja havaitaan, että näiden välillä on semmoinen, noin pallot on kuntia, havaitaan tämmöinen laskeva trendi, eli mitä vanhempi ikärakenne, sitä matalampi koulutustaso. Eli tässä on tämmöinen regressio suora laitettu siihen, ja siellä se B kuvaa sitä regressio kerran, että kuinka paljon se suora laskee, kun yli, se selittävä muutto, eli yli 64-vuotiaiden osuus väestöstä kasvaa yhdellä yksiköllä. Eli se on jotain tuossa ehkä lähellä miinus yhtä tai jotain, että se laskee ehkä jollain noin yhdellä se ennustettu korkeasteen koulutuksen saaneiden osuus. Eli tätä kuvaa regressio, tämmöisessä lineaarisessa regressioanalyysissa, niin kuin, että kuinka sitä yhteyttä, että kuinka suuri on se ennustettu muutos siinä selitettävässä tekijässä, kun selittäjä kasvaa yhdellä. Ja se siis kuvaa sitä yhteyttä. Se ei sinänsä, niin kuin se, että onko kyse jostain kausaalisesta vaikutuksesta, niin se perustuu sitten johonkin muihin tekijään kuin siinä siitä, että on regressi. Että regressianalyysi vaan niin kuin katsoo, minkälainen yhteys näiden asioiden välillä on. Mutta siinäkin pyritään usein tämmöiseen, niin kuin jollain tapaa lähestyä tämmöistä kausaalisuutta, niin kuin että katsotaan kahden asian yhteyttä, niin aletaan vakioimaan muita tekijöitä. Että regressianalyysi voidaan laittaa monta eri selittäjää siihen malliin, jolla yritetään vakioida sitä, että saadaan vähän tarkempi kuva, puhdistaa ikään kuin niiden tekijöiden, mitä saadaan mitattua, niiden mahdollista sekoittavaa vaikutusta ja yhteyteen, niin saatetaan päästä vähän lähemmäs sitä, että mikä se kausaalinen vaikutus olisi, mutta että tyypillisesti jää kuitenkin sitten vähän niin kuin tulkinnanvaraiseksi, että onko se lopputulos nyt kausaalinen vaikutus vai ei. Ja että esimerkiksi täällä oli, tässä esimerkiksi nyt on laitettu asuinpaikka, sukupuoli, ikä, yksin asuminen, tarkempi asuinpaikka, koulutustaso, tulotaso, terveydentila selitteeksi, kun selitetään, että saako riittävästi hoivaa. Ja itse asiassa tuossa tutkimuksessa ei ollut näköjään niin kuin ihan selkeätä yhtä tärkeintä selittäjää, jonka vaikutus yrittäisi kontrolloida, mutta kuitenkin jos on niin kuin tämmöinen malli, jossa on useita selittäjiä regressiomallissa samanaikaisesti, niin silloin pitää aina tulkita ottaen huomioon, niitä vaikutuksia ottaen huomioon, että mitä muita siinä mallissa on. Tämä on logistista regressiota, eikä lineaarista, mutta että eli tässä siis yli yhden olevat odds ratiot, noi OR-arvot kuvaa sitä, että hoivaköyhyys on suurempi riski hoivaköyhyydelle kuin siinä vertailuryhmässä. Tuolla toi REF tarkoittaa, että mihin ryhmään aina verrataan sitä kyseistä asiaa. Niin että jos tuolta nyt nähdään vaikka, että ei ammatillista koulutusta, niin sen toi kerroin on tuolla aika lähellä 1,88 ja 0,86 mallista riippuen. Niin tällaisen perusteella, jos katsoo tällaista mallia, jossa on useita selittäjiä, niin ei voida suoraan tuosta vielä todeta, että koulutustasolla ei olisi mitään merkitystä tällä hoivaköyhyydellä. Vaikka niin kuin tuossa mallissa näyttää, että ei ole mitään selvää yhteyttä. Mutta kun siinä mallissa on otettu esimerkiksi kuukausitulot vakioitu siinä alapuolella, joilla varsinkin siinä myöhemmin toisessa mallissa havaitaan selvä yhteys siihen hoivaköyhyyteen, niin voi olla, että koulutustasolla ei havaita yhteyttä sen takia, että siellä on se mekanismi vakioitu, se, että jos koulutus korkeammin koulutetuilla on suuremmat tulot, eli se ikään kuin, niin kuin otettiin jo huomioon siinä laittamassa tulomuuttuja sinne malliin, niin se, että miten se koulutustaso vaikuttaa. En ole varma, mä en mene vannomaan, mutta voi olla, että jos tuon tulotason tuosta jättäisi pois, niin sitten koulutuksellakin havaittaisi yhteys siihen hoivaköyhyyteen. Eli se niin kuin pitää muistaa, että siinä näkee joskus tutkijoidenkin tekevän semmoista niin kuin tulkintaa, että kun katsotaan tämmöistä mallia, jossa on monta muuttuja, niin sitten vaan todettaisiin jotenkin, että koulutuksella ei ole vaikutusta.
Mutta että se on silloin niin kuin, on niin kuin ehdollinen havainto, että kun tulot esimerkiksi on vakioitu, näiden vastaajien väliset tuloerot on vakioitu tuolla, sillä tulomuuttujalla, niin siinä tilanteessa koulutuksella ei enää vaikutusta. Eli se saattaa olla se tilanne siellä semmoinen, että tämän tyyppinen tilanne saattaa olla, että tuo X olisi se koulutustaso, Z olisi tulot ja Y sitten se hoivaköyhyys. Eli kun on tuo Z-vakioida, niin saattaa hävitä sitten se X-yhteys. Eli pitäisi aina ottaa huomioon siis se, onko mahdollisesti tämän kyseisen muuttujan se vaikuttava mekanismi siellä jo siinä mallissa vakioitu. Jos on, niin silloin ei voida suoraan todeta, että tällä muuttujalla ei ole mitään merkitystä, ellei nähdä toista mallia, josta puuttuu se vaikuttava mekanismi niistä selittäjistä. Mutta aika tosiaan rientää, niin eli mun pointtina oli tämä, että kun noita regressioanalyysejä katsoo, on ne sitten lineaarista tai logistista tai muuta, niin aina pitäisi ottaa huomioon, mitä muita malleja siellä on. Esimerkiksi mulla on tuossa nyt tuommoinen esimerkki mainittu, että jos on vaikka joku, että siviilisäädyllä selitetään henkilön luottamusta muihin ihmisiin, ja havaitaan vaikka, että lesket nyt luottaa vähemmän muihin ihmisiin, ja sitten laittaa sinne malliin, lisätään selittäjäksi ikä, eli vakioidaan vastaajien väliset erot iässä, niin sitten jos sinne, se mitä sille leskeyden yhteydellä siihen luottamukseen tapahtuu, niin se kertoo, että se mitä sinne jää jäljelle, niin kertoo siitä, että poikkeavatko lesket luottamuksessa muihin ihmisiin silloinkin, kun on otettu huomioon se, että he ovat vanhempia ja ikä ehkä on yhteydessä luottamukseen muihin ihmisiin. Eli voi olla, että se häviää, kun lisää se ikä, niin häviää se leskeyden yhteys siihen luottamukseen, mutta että se ei niin kuin tarkoita, että lesket silti ehkä luottaa vähemmän, mutta saatiin selitettyä, miksi he luottaa vähemmän, että he on vanhempia kuin muut ja vanhemmilla ihmisillä ehkä on vähemmän sitä luottamusta. Ja niitä mulla on nämä kuviot, joita en ehkä kunnolla ehdi käydä läpi tässä nytten, mutta tämä oli niinku tavallaan se niinku isoin juttu siinä kausaalisuuskysymyksessä, että tämä on se suurin riski, että tämä oli se jäätelösyöntiesimerkki, että jos Z olisi kesä, X olisi jäätelösyönti ja Y hukkumiskuolemat, niin pointtina olisi se, että on voitu havaita sen X ja Y välillä, eli jäätelösyönnin ja hukkumiskuolemien välillä se yhteys, mutta kumpikin johtuisi. Kumpakin vaikutti joku sama taustatekijä, eli tuossa tapauksessa kesä, jolloin mitään todellista vaikutusyhteyttä ei niiden välillä ole. Mä otan tähän toisenlaisen esimerkin, että jos katsotaan aluetason datalla vaikka, että maahanmuuttajien alueella, jos on paljon maahanmuuttajia, on paljon järjestyshäiriöitä, niin saattaisikin käydä niin, että jos vakioidaankin se, että minkälaisia asuntoja sillä alueella on, niin saattaisikin häipyä siinä mallissa se yhteys siitä maahanmuuttajien osuuden ja järjestyshäiriöiden välillä. Että voi olla, että se omistusmuotorakenne vaikuttikin niihin kumpaankin. Eli alueella, jos on paljon vuokra-asuntoja, on paljon maahanmuuttajia, mutta toisaalta voi olla myös ihan jotkut muut, jotka sitten aiheuttaa niitä järjestyshäiriöitä. Eli tavallaan tällaisten tekijöiden, jos ollaan kiinnostuneita X- ja Y-välisestä yhteydestä, niin siellä pitäisi aina miettiä se, että onko tässä mallissa, kuinka hyvin tässä on tämmöisiä mahdollisia Z-muuttuja otettu huomioon, jotka voisi näitä kumpaakin selittää. Jos tulee mieleen ihan perusteltu ajatus, että joku tekijä on voinut nähdä kumpaakin vaikuttaa, ja sitä ei ole tässä mallissa mukana, niin silloin se lisää sitä mahdollisuutta, että onkin vaan tämmöinen näennäinen yhteys tässä. Eli tavallaan, jos miettii, että miten muuta kuin kokeellisella asetelmaa siihen kausallisuutta edes voidaan yrittää lähestyä, niin erityisesti tämmöiset Z-tekijät pitäisi yrittää saada mitattua. Ja niitä on lisäksi sellaisia menetelmiä tavallaan niin kuin tämmöisiin muihin kuin kokeellisiin asetelmiin liittyviä, tämmöisiä erityisesti paneeliaineistolla, eli tämmöisissä, jos seurataan ihmisiä, toistettuja mittauksia henkilöistä tehdään, niin
ne antaa tiettyjä mahdollisuuksia sitten saada esimerkiksi vakioitua sellaisia yksilön pysyviä ominaisuuksia, joita ei ole saatu mitattua. Jos ajatellaan, että niiden pitäisi vaikuttaa niin kuin kaikkina ajankohtina samalla tavalla siihen selitettävään asiaan, niin saadaan tällaisten niin kuin vaikutukset tietynlaisilla tämmöisillä niin sanotulla tämmöisillä kiinteiden vaikutusten malleilla esimerkiksi, tai tämän tyyppisiä malleja saadaan joitain tämmöisiä mittaamatta jääneitä tämän mallin mukaisia Z-tekijöitä otettua huomioon. Mutta se kokeellinen asetelma nyt on se kaikkein, tai kvasikokeellinen semmoinen niin kuin voimakkainen evidenssi. Joo, no mä en ehtinyt tätä logistista regressiota nyt näköjään käydä. Materiaalissa mä oon yrittänyt selittää. Ehkä siinä niin kuin, niitä on sinänsä aika helppo tulkita niitä odds ratioita, että yli ykkösen olevat arvot tarkoittaa, että se selitettävän asian todennäköisyys on suurempi kuin siinä jossain vertailuluokassa, ja alle ykkösen, että se on pienempi kuin vertailuluokassa. Mutta isoin asia on ehkä ymmärtää, tai isompi asia, että siinä on ymmärtää toi, että se odds ratio, niin se ei ole sama asia kuin todennäköisyyksien suhde. Et joskus näkee sellaisia uutisia esimerkiksi, että korkeakoulutettujen vanhempien lasten riski päätyy korkeakoulutukseen jotain vaikka 7-kertainen perusasteen koulutuksen saaneiden vanhempien lapsiin verrattuna. Jos siinä on taustalla odds ratio, joka on 7, niin se ei ole sama asia kuin todennäköisyyksien suhde. Et se todellinen suhde todennäköisyyksessä on kyllä pienempi. Eli se on yksi sellainen tyypillinen virhe, että odds ratiota tulkitaan suoraan todennäköisyyksien suhteena. Et mä tuossa edellisen sivulla laitoin, että mitä se nyt tarkoittaa se odds. Mutta okei, aika alkaa loppu kesken. Ihan viimeisenä tässä tämä Big Data, en tiedä minkä verran, jossa VNTS-hankkeessa tulee tämmöistä Big Dataa. Et siinä pitäisi olla, tässä oli yksi esimerkki, mikä oli tämmöinen, että no, tämä nyt ei ole ihan vakaasti otettava tutkimus, se oli semmoinen kuin opiskelijoiden tekemä harjoitus, mutta että näissä pitäisi aina miettiä, jos saadaan kauhean määrä dataa, siellä on se kiva juttu, että hirveän määrä havaintoja jostain liittyy vaikka tietynlaiseen sovellukseen, niin jos on katsottu, että kuinka iloisia englanninkielisiä Instagram-päivityksiä on missäkin kaupunginosissa Helsingissä vaikka, niin pitäisi ehkä vähän miettiä, että ketkä käyttää Instagramia, ketkä käyttää englanniksi Helsingissä Instagramia, mitä Instagramissa, onko ne luotettavia niin kuin asioita, mitä siellä niin kuin ilmaistaan. Tämän tyyppisiä, että liikaa ehkä pidä niin kuin hullantua siinä big datassa siihen, että on hirveästi dataa, vaan niin kuin tämmöisiä kysymyksiä, mitä mä tuohon laitoin, että ketä se oikeastaan kuvaa se tietty data, jos ne on vaikka tietyn sovelluksen käyttäjiä. Ja riittääkö se, että semmoisissa tyypillisesti on jonkinlainen tekoäly tai muu, miksi sitä sanotaan, algoritmi, joka ennustaa, huomaa yhteyksiä asioiden välillä. Vaikka niin kuin, että mikä ennustaa nuoren syrjäytymistä tai jotain vastaavaa. Niin niissä pitäisi olla aika tarkkana, että onko tämä asetelma nyt sillä, että tämä mitään kertoo mistään kausaalisuudesta vai onko tämä yhteys, voiko tässä yhteydessä oikeasti olla kyse, että tämä vaikutti siihen toiseen, vai onko tämä joku muu asia kyseessä. Joo, nyt on pakko lopettaa. Valitettavasti en ehtinyt noita koko materiaalia ne käyttää, että vähän hitaampaa oli kuin tarkoitin, mutta ihan lopuksi tämmöinen, että jos nyt on jossain tämmöisessä seurantaryhmässä, niin ehkä kannattaa siihen kiinnittää huomiota, että siinä raportissa nyt riittävästi tosiaan kerrotaan, että miten tämä tutkimus tehtiin, jotta sitten muut tutkijat esimerkiksi, jos ne haluaa niitä raportteja lukea, niin voi sitten arvioida, että tehtiinkö tämä nyt kunnolla. Ja plus sitten tuossa lihavoituna se, että mun ymmärtääkseni mulla on se kuva näistä VNTS-hankkeista, että pienellä rahalla pitää nopeasti saada hirveästi aikaa, niin mä oon puhunut erilaista ihanteista tässä näin, mutta että tietysti reaalimaailma sitten voi tulla vastaan, että jos se tietyillä resursseilla pitää saada suoritettua. Toi vielä tuossa. Okei. Joutuu lopettamaan. Hyvä. Hei, kiitos paljon. Otetaan Timolle aplodit.